Niin, hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa huomisen hyvinvoinnin tuottajat tilaisuuteen. Tämä keskustelutilaisuus on osa Tiedekulman tässä loka-marraskuun aikana järjestämää tämmöistä Hyvä yhteiskunta 2100 keskustelutilaisuuksien sarjaa. Ja tässä sarjassa tutustutaan uusimpaan hyvinvointiyhteiskuntaa analysoivaan tutkimukseen ja tähytään vähän sinne pidemmälle tulevaisuuteen. Tänään me paneudumme erityisesti hyvinvoinnin tuottajiin ja pohditaan sellaisia kysymyksiä, että ketkä vastaa tulevaisuuden hyvinvoinnin tuottamisesta, mitkä on yksilön, perheen, kansalaisyhteiskunnan, yritysten, julkisen vallan roolit, entä mikä meidän vastuu on sitten niin kuin globaalisti esimerkiksi maapallon toisella puolella asuvien ihmisten hyvinvoinnista. Mutta tietenkin, jotta me voidaan keskustella hyvinvoinnin tuottajista ja näistä vastuista ja rooleista, meidän on tarpeen myös pikkasen luoda katsausta siihen, että millaista hyvinvointia me tulevaisuudessa tavoitellaan. Tämä keskustelutilaisuus lähetetään suorana videolähetyksenä netissä ja lämpimästi tervetuloa myös kaikille ruudun takana oleville. Ja tätä keskustelua voi tuossa parin päivän kuluttua seurata myöskin verkossa osoitteessa www.helsinki.fi/tiedekulma. Ja tämän tilaisuuden aikana tästä päivän aiheesta voi keskustella myös Twitterillä hashtagillä tiedekulma. Ja siellä verkossa tilaisuutta seuraavat, niin tähän hashtagiin tiedekulma voitte lähettää myöskin kysymyksiä tänne keskustelijoille, niin sitä kautta ne sitten saavuttavat sitten meidät. Mun nimeni on Eeva Hellström ja toimin Sitrassa johtavana asiantuntijana ja koordinoin sellaista hanketta, jossa me rakennetaan tulevaisuuden kestävän hyvinvoinnin yhteiskuntamallia. Ja keskustelijoina meillä on tänään professori Urpo Kangas Helsingin yliopistosta, Ruralia-instituutin varajohtaja Torsti Hyyryläinen ja Diakonissalaitoksen kehitysjohtaja Liisa Björklund. Lämpimästi tervetuloa. Tuossa hetkisen kuluttua me kuullaan kaikilta keskustelijoilta tämmöinen lyhyt aloituspuheenvuoro, mutta sitä ennen ihan pari sanaa tästä aiheesta ja sitten muita ohjeita tähän tilaisuuteen. Me tosiaan suunnataan nyt kauas tulevaisuuteen, vuosi 2100. Mitä se oikein kertoo meille? No, me puhutaan ensinnäkin semmoisesta ajasta, jolloin kukaan meistä tuskin on enää elossa ja näinäkin päivinä syntyvät lapset on ainakin tämän päivän mittapuun mukaan ohittaneet eläkeiän jo kauan sitten, sikäli kun eläkejärjestelmää silloin on olemassa. Mitä me sitten tiedetään tuosta ajasta? No, me tiedetään ainakin se, että jos me jatketaan tämän luonnonvarojen kasvavaan kulutukseen perustuvaa elämää niin kuin nykyiseen tapaan, niin on ihan mahdollista, että ihmiskuntaa kohdannut merkittävä romahdus, tai sitten me ollaan opittu tuottamaan hyvinvointia maapallon rajoissa. Se on tietysti se positiivisempi vaihtoehto. Joka tapauksessa meidän ilmasto on muuttunut perusteellisesti ja sen tyyppistä hyvinvointia, mihin me ollaan tänä päivänä totuttu, niin ei tällä maapallolla välttämättä riitä kaikille. Ja voi olla, että ilmastopakolaisuuden johdosta näitä hyvinvoinnin jakajia voi olla täällä meilläkin paljon nykyistä enemmän ja ehkäpä näitä hyvän elämän edellytyksiä haetaan jo muilta planeetoiltakin. Me ei myöskään tiedetä, millä areenoilla hyvinvointiin liittyviä päätöksiä tehdään. Onko Suomea valtiona olemassa, onko EU:ta, onko päätöksenteko yhä globaalimpaa vaiko paikallisiin poteroihin kuivunutta. Et eletäänkö me nykyistä solidaarisemmassa maailmassa vai keskellä raadollista elojäämistaistelua. Voi olla, että meidän niin kuin käsityskyky ja mielikuvitus ei ihan kaikessa yllä sinne 2100-luvulle, mutta kuitenkin on tärkeää, että me pystytään katsomaan nyt muutamaa vuosikymmentä pitemmälle ja vähintäänkin nyt sitä seuraavaa vaalikautta pidemmälle tämän päivän keskustelussa. Ja jotta me oikeasti päästä sinne tulevaisuuteen, niin ennen kuin annetaan meidän keskustelijoille aloituspuheenvuoron aika, niin mä pyyntäisin nyt jokaista täällä mukana olevaa miettimään mielessään ainakin yhden asian, joka taatusti on toisin vuonna 2100. Miettikää yksi asia, joka tulee mieleen, ja kertokaa se vierustoverillenne. Niin sen jälkeen lähdetään käyntiin. No niin, lähdetään sitten liikkeelle. Ja,
Ja tästä keskustelun kulusta vielä sen verran, että yleensä tämmöisten keskustelujen päätteeksi niin keskustelijoille annetaan semmoinen loppupuheenvuoro, jossa saa oikein vielä tiivistää se mun viestini. Mutta nyt me toimitaan tänään vähän toisin, ja mä nyt varoitan jo kaikkia keskustelijoita, että loppupuheenvuorossa mä tuun kysymään teiltä, mitä te olette oppineet ja oivaltaneet muilta tämän tilaisuuden aikana. Ihan sen takia, että yritetään aktiivisesti paitsi kertoa niitä omia näkemyksiä, niin myöskin kuunnella toisiamme. Ja me käynnistetään keskustelu nyt ihan tässä keskustelijoiden kanssa sitten, mutta kun siinä on päästy kunnolla vauhtiin, niin sitten myöskin yleisölle annetaan mahdollisuus kysymysten esittämiseen sekä sitten täällä tiedekulmassa että sitten siellä Twitterin kautta. Mutta lähdetään liikkeelle nyt sitten näissä aloituspuheenvuoroissa ja jospa sitten vaikka Urpo aloittaisit. Kiitos. Minulla on teille lohdullista kerrottavaa. Minun näkökulmastani maailma on vuonna 2100 hyvin samantyyppinen kuin se on nyt, jos sitä tarkastellaan perheen näkökulmasta. Varmasti silloinkin on olemassa kahden sukupolven perheitä, eli vanhempien ja lasten perheitä. On saman sukupolven perheitä, ne voivat olla heteroseksuaalisia tai homoseksuaalisia perheitä, mutta joka tapauksessa suunnilleen samanikäiset ihmiset elävät yhdessä. Samantyyppiset ilmiöt, jotka on tänä päivänä meidän keskellämme, ovat vuonna 2100 arkipäivää. Ihmisillä on elatusvastuuta, yksityisoikeudellista elatusvastuuta toisiinsa nähden. Vanhemmat kasvattavat lapsia ja elättävät heitä. Keskinäisessä suhteessa varmasti saman sukupolven perheessä omaishoidon ja merkitys kasvaa, yksityisen varallisuuden käyttäminen omaan hyvinvointiin kasvaa. Se, mitä tulee 2100 olemaan aivan varmasti samanlaista kuin nyt, tulee olemaan niitä parisuhteita, jotka purkautuvat molempien kumppaneiden eläessä sen takia, että rakkaus loppuu tai löytyy toinen, löytyy lisää rakkautta jostain naapurista. Tai sitten varmuudella myös niitä, että pitkä parisuhde purkautuu puolison kuoleman johdosta. Meillä on muutamia vakiotekijöitä, joista me emme pääse eroon. Tämä on ihmisen elämä. Ja parisuhteessa eläminen jossakin elämänkaaren vaiheessa on välttämätöntä lähes suurimmalle osalle ihmisiä. Nämä muutokset sitten mikrotasolla tapahtuu varmasti niin kuin monenlaista. Voi olla, että Suomessa on vuonna 2100 huomattava määrä moniavioisia perheitä, joka on meille tuntematon perhemuoto tällä hetkellä, mutta joka on leviämässä oleva perhemuoto maailmalla. Tämän monikulttuuristumisen myötä meillähän nyt on sallittu ainoastaan perättäinen moniavioisuus, mutta samanaikainen moniavioisuus voi olla arkipäivää vuonna 2100. Mutta tämmöisistä perustekijöistä ihmisen elämässä syntymä, varttuminen, aikuistuminen, keski-ikä, vanhuus. Me emme pääse eroon, vaikka elinikä pitenee. Nämä jaksot muuttuvat pidemmiksi. Se, mitä sisällä tapahtuu, voi olla, että meidän ja yhteiskunnan välinen vastuujako, yksityisen sektorin ja yhteiskunnan välinen vastuujako, se mietitään uusiksi. Voi tulla liian kalliiksi pitää sen tyyppistä järjestelmää, jossa ikään kuin verotuloilla rahoitetaan nykyisiä perintöjä. Se on meidän yhteiskunnan iso ongelma, että meillä ikään kuin subventoidaan niin kuin sitä, että omaisuutta voi jättää perinnöksi. Se ei olisi lainkaan välttämätöntä. Kiitos. Ja tämä on Torsti sitten seuraavana. Ole hyvä. No, itse ajattelin avata tätä tulevaisuusnäkökulmaa niin kuin aluetutkijalle tyypillisestä alueellisesta näkökulmasta. Eli ensinnäkin ajattelen niin, että hyvän yhteiskunnan tekee se, että se kykenee muuttumaan kestävällä tavalla. Et muutos on jatkuvaa ja se, että se on jollain tavalla tasapainoista se muutos, niin huomioiden myöskin alueellisen ja paikallisen kestävyyden, niin silloin se on niin kuin mun näkökulmasta hyvän yhteiskunnan merkki. Eli yhteiskunnalla siis omasta näkökulmasta on aina ollut ja aina tulee olemaan tällainen alueellinen muutospiirteensä. Eli tämä yhteiskunnan isot trendit näkyy aina alueellisesti, mutta ne piirteet vaihtelee sen mukaan, mitkä on alueiden omat ominaisuudet, väestö, tuotanto ja luonnonolot esimerkiksi. Nämä paikalliset erot on nykyisinkin jo suuria ja mä uskon, että ne on 2100
vieläkin suurempia. Politiikalla on iso merkitys, eli tämmöinen tasapainoinen aluekehityshän oli osa tätä hyvinvointivaltion paradigmaa aina sinne 1990-luvun lamaan asti. Et sen jälkeen siitä alettiin irtautua ja tästä niin sanotusta aluepolitiikasta tuli tietyllä tavalla kirosana. Ja se on yksi näiden viime vuosikymmenten niin kuin piirre. Ja oikeastaan hyvinvointivaltion rakennemuutos, joka todennäköisesti edelleen jatkuu, niin se on erityisesti nyt viime vuosikymmenenä ollut haaste niin kuin suurten kasvukeskusten ulkopuolisille alueille, koska siellä huoltosuhde on heikentynyt eniten, valtio on vetäytynyt voimakkaasti siellä niin kuin toimintoja on vetänyt pois. Ja oikeastaan tilalle on tullut sitten vähän tällainen tempoileva projektiyhteiskunnan kehittämispolitiikka. Mutta se on tehnyt näillä alueilla ihmisistä tavallaan niin kuin joustavampia, nokkelampia ja omaehtoisempia. Eli he on niin kuin joutuneet siihen tilanteeseen, että he joutuu ratkaisemaan ongelmia niin kuin omatoimisesti ja uusilla tavoilla. Ja mä uskon, että tulevaisuudessa vuonna 2100 tämmöinen niin kuin paikallinen neuvokkuus on erittäin tärkeä ominaisuus koko meidän yhteiskunnassa. Mutta sitten niin kuin alueellisesta näkökulmasta mun visio on hyvin toiveikas, että tämä hyvä yhteiskunta on todennäköisesti kyennyt silloin vastaamaan näihin isoihin yhteiskunnallisiin kehityshaasteisiin. Se on löytänyt kestävän tavan hyödyntää, luoda lisäarvoa maasta ja muista resursseista. Ja mä luulen, että Suomessa on silloin monia uusia tällaisia hyvän yhteiskunnan kasvupisteitä. Ja monet niistä on sellaisilla alueilla, joita me tällä hetkellä pidetään niin kuin periferisinä ja ongelmallisena. Ja tästä yksi esimerkki voi olla meidän pohjoiset alueet, jossa kasvu voi olla yllättävänkin niin kuin poiketa tästä nykyisestä tilanteesta. Hyvä, kiitos. Ja sitten Liisa, olepa hyvä. Kun mä lähdin katsomaan 2100-luvulle, niin mä huomasin, että mä lähdin kysymään, että mitä ihminen tarvitsee silloin voidakseen hyvin, voidakseen kokea elävänsä onnellista elämää, ja sitten mä menin yli 2000 vuotta taaksepäin. Ja mä kysyn itseltäni ja meiltä kaikilta tänään, että onkohan 2100-luvullakin voimassa yhdenlainen onnellisen elämän määritelmä, jonka Aristoteles on muotoillut. Ja Aristoteleen ajatuksia lainaten, niin hän on määritellyt näin, että onnellisessa elämässä ihminen saa käyttää kykyjään ja taitojaan sen yhteisön hyväksi, johon hän kuuluu, ja kokea olevansa sen yhteisön merkityksellinen ja arvokas jäsen. Ja mä huomaan, että en 2100-luvulla, vaan tämän päivän työssäni, niin mä huomaan, että tämä määritelmä on todella avannut silmiä ja erityisryhmien palvelujen kehittämistä siitä näkökulmasta, että onko meillä tänä päivänä yhteiskunta, jossa jokainen kansalainen saisi kokea olevansa yhteisön, yhteiskunnan merkityksellinen ja arvokas jäsen ja saa käyttää kykyjään ja taitojaan sen hyväksi. Ja mielestäni tämä on sellainen kysymys, jos ajatellaan suomalaista hyvinvointiyhteiskuntaa ja sen erilaisia kehityskaaria, niin jo klassisessa ajattelussa Aristoteles luokitteli, että meitä ihmisiä on tietenkin hyvin erilaisia. Me synnytään erilaisilla taidoilla ja resursseilla varustettuna, meillä on erilaisia toimintavalmiuksia. Niin miten varmistetaan, että erilaisilla toimintavalmiuksilla varustetut ihmiset saisivat olla osallisia yhteiskunnassa? No, Aristoteles määritteli aika karkeasti. Sen mielestä jotkut ihmiset oli syntyjään pahoja, ja sitten oli heikkoluontoisia, ja sitten oli vahvaluontoisia hyviä. Ja mehän ei enää 2000-luvulla niin kuin luokitella ihmisiä näin karkeasti. Mutta jollain tavalla meidänkin keskustelussa tänä päivänä, ja mun huolena 2100-luvun yhteiskuntaa koskien, on myöskin se, että meillä on aina ollut jollain tavalla luokkia, yhteiskuntaluokkia ja erilaisia ihmisryhmiä keskuudessa. Välillä vähän kauniimpia tapoja sanottaa niitä,
Sitten välillä eletään aikoja, että nämä ihmisten ja eri yhteiskuntaluokkien väliset erot kasvavat. Ja mä näen, että tämänhetkisessä kehityksessä, mitä me eletään nykypäivänä, niin meillä eriarvoisuutta, kun mitataan erilaisilla mittareilla, niin meillä ihmisten väliset sosiaaliset etäisyydet kasvaa ja eriarvoisuus kasvaa. Ja jos mä katson sinne tulevaisuuteen, niin mun kysymys on se, että hyväksytäänkö me tällainen kehitys, että meillä on ihmisiä, jotka voivat paremmin kuin toiset, he joilla on resursseja ja toimintavalmiuksia, joiden kyvyt ja taidot on hyödyllisiä talous- ja tuotantorakenteille, ja sitten meillä on tällaisten hyödyttömien ihmisten joukko, joita joko nämä ihmiset, joilla on resursseja, niin kannattelee hyvin hyvinvointiyhteiskunnan kriteerien merkityksessä, että me halutaan tuottaa tasa-arvoista hyvinvointia, tai onko, että meillä on koko ajan niin kuin enemmän ihmisiä, joita me niin kuin hyväksytään, että voivat heikommin. Eli mä jotenkin, mun huoleni on, mä en tiedä mitä tulevaisuudessa on, ja mä toivon, että 2100-luvulla niin kuitenkin tämä vaurauden kehitys ja hyvinvoinnin kehitys, jos ajatellaan, että mihin me ollaan tultu jo 2010-luvulla, niin meillä on silloin myöskin jaettavaa, jotta me voidaan huolehtia myös yhteiskunnan kaikkein heikoimmassa asemassa olevista ihmisistä. Kiitos. Me oikeastaan näissä puheenvuoroissa tuli kolme semmoista niin kuin pysyväisyyteen liittyvää näkökulmaa. Urpo toi esille tätä, että perheet säilyy, vaikka perhemuodot voi muuttua tulevaisuudessa. Ja Torsti korosti sitä, että myöskin tämmöinen alueelliset piirteet myöskin säilyy, vaikka ne tietysti yksittäisellä alueella muuttuu ne piirteet aikaa myötä, mutta kuitenkin alueellisia piirteitä tulee olemaan jatkossakin. Ja Liisa toi esille sitä, että tämä merkityksellisyys, jonka jo Aristoteles nosti esiin, niin on semmoinen asia, joka vaikuttaa myöskin tulevaisuuden ihmisen hyvinvointiin. Eli tässä meillä on nyt kolme tämmöistä ensimmäistä rakennuspilaria tähän keskusteluun. Haluaisitko te kommentoida toistenne näkemyksiä? Joo, mulla on molemmille kiitos hyvistä puheenvuoroista. Tämän Torstin tämä alueellisen kehityksen eriytyminen ja muuttuminen vähän erilaiseksi näkyy perheiden tasolla siinä, että kun tapahtuu maan sisäistä maassa muuttua, niin etäisyydet sukupolvien välillä kasvaa. Ja tämä mahdollisuus ikään kuin kontakteihin ja sosiaaliseen läheisyyteen sukupolvien välillä, niin se haurastuu ja heikkenee ja syntyy tämmöisiä niin kuin katkoksia, joka vielä korostuu niissä tapauksissa, joissa perhe purkautuu molempien puolisoiden eläessä niin, että lapset jäävät toisen vanhemman läheisyyteen. Usein se merkitsee samalla ihmissuhteiden katkeamista toisen sen etävanhemman isovanhempien sukuun ja muuhun. Tämä on yksi semmoinen yhteiskuntaa haurastuttava tekijä, joka on läsnä jo tällä hetkellä. Mutta se, mitä sitten, ja tälle tuskin voidaan mitään, maan muoto on sellainen, että tämä pitkä muoto ja maan sisäinen maassa muutto tulee varmaan jatkumaan tulevaisuudessakin. On sanottu, että kaikki se, mitä on filosofiassa kirjoitettu, on reunamerkintöjä Aristoteleen lausumiin ajatuksiin, ja Liisa toi sen hienosti kyllä esille. Mutta mä kyllä pahoin pelkään, että tämä eriarvoistuminen on jo nyt läsnä. Meidän puheen hyvinvointivaltiosta ei tarkoita sitä, että kaikilla on samat mahdollisuudet juuri tänä päivänä, vaan kyllä jos perheen näkökulmasta sitä asiaa tarkastelee, niin tämmöinen vakava jakautuminen niin kuin kahteen kansanosaan tapahtuu kyllä tässä ikään kuin ennen aikuisuutta. Lastensuojelutoimenpiteiden kohteena on lähes yhtä paljon lapsia Suomessa kuin mitä meillä on lukiossa lapsia. Ja ikään kuin silloin jo tapahtuu tämmöinen niin kuin reitin valinta. Ja näitä ikään kuin etääntyviä polkuja ei saisi päästää aivan ulottumattomaksi. Ja se on hirveän tärkeä asia. Minusta sä toit sen kauniisti esille. Kiitos. Haluaisitte Torsti kommentoida näitä muita näkemyksiä? No tämä perherakenteen yhteys niin kuin alueellisuuteen tai paikallisuuksiin, niin minulle tulee mieleen siitä se, että jo tällä hetkellä me havaitetaan ja puhutaan paljon tutkimuksessa tällaisesta niin sanotusta monipaikkaisuudesta. Eli ihmiset eivät ole aikaisemmin ajattelut, vaan oli se, että on synnytty jossain ja sieltä on lähdetty johonkin ja sitten jää vaan se kaipuu. Ja tällainen. Nyt ihmiset asuu ja toimii monipaikkaisesti, heillä on useita asuinpaikkoja ja he kokee niin kuin jopa tällaista paikallista identiteettiä niin kuin eri paikkoihin voimakkaasti. Niin tämmöinen monipaikkaisuus tulee todennäköisesti lisääntymään, joka näkyy sitten ihmisten liikkuvuutena
Siinä tietysti ratkaiseva on sitten, että tulevaisuudessa se, että miten esimerkiksi kestävällä tavalla pystytään niin kuin järjestämään liikkuminen ja niin kuin pitkiä etäisyyksiä saavutettavuus. Mutta tämä liikkuminen joka tapauksessa ihan fyysisenä ilmiönä niin kuin lisääntyy todennäköisesti huimasti, mutta sitten tietenkin tämän digitalisaation myötä sitten tällainen niin kuin tiedon ja muiden virtojen liike sitten vielä siihen yhdistettynä, joka niin kuin mun visiossa tai ajattelussa mahdollistaa tietyllä tavalla tämmöisen monikeskuksisen aluerakenteen. Kiitos. Haluaisitko Liisa kommentoida? Nämä on kiinnostavia. Minusta tässä myös teemoina tämä niin kuin läheisyydet, etäisyydet, onko ne tällaista fyysistä etäisyyttä ja sosiaalista etäisyyttä ja sitten mikä tulee olemaan niin kuin 2100-luvulla yhteisöjen merkitys myös sitten niin kuin sen hyvinvointiyhteiskunnan yhtenä rakenteena erilainen kansalaisaktiivisuus kuin ehkä meillä tänä päivänä on. Että mä jotenkin näen, että me ollaan tultu, mihin tässä jo viitattiin, niin meidän niin kuin hyvinvointijärjestelmän kehityksessä ehkä jonkinlaiseen saturaatiopisteeseen, että me jotenkin jo tunnistetaan, että nyt tämän systeemin avulla me ei voida tuottaa kaikille sitä lähimmäisyyttä ja merkityksellistä arkea, jota me jotenkin haluttiin. Ja me ollaan ehkä haluttu, kun me ollaan rakennettu hyvinvointivaltiota, niin me ollaan haluttu turvata ihmisiä riskeiltä, että jos he sairastuu, ei saa toimeentuloa, jäävät yksin, niin meillä on aina systeemi, joka hoitaa ja jonka varaan me voidaan sitten jokainen turvautua. Mutta tarkoitan sillä saturaatiopisteellä sitä, että ollaanko me tultu sellaiseen vaiheeseen, että meillä ei enää hyvinvointi lisäännykään sillä, että se systeemin huollettavaksi siirretään lähimmäisiä. Että nämä etäisyydet vanhuksiin tai lapsiin tai että meidän perherakenteet kriisiytyy, perheyhteisöt kriisiytyy jo varhaisessa vaiheessa, kun ei enää tueta riittävästi, oikea-aikaisesti, mutta sitten kauhean raskaisiin lastensuojelutoimenpiteisiin mennään. Niin missä vaiheessa jotenkin tämä niin kuin aletaan ymmärtää niin kuin sen yhteisöjen voima. Ja musta siinä on myös niin kuin jo merkkejä siitä, että ihmiset hakeutuu, tekee uudenlaisia valintoja niin kuin nuori sukupolvi siitä, että voidaan olla niin kuin yhteisöissä ja käyttää aikaa ehkä toisin kuin mitä sitten edeltävät sukupolvet. Joo. Kiitos. Me ollaan nyt vähän luotu katsausta siihen, että millaisessa maailmassa sitä hyvinvointia sitten tuotetaan tai luodaan tulevaisuudessa ja mitkä asiat vaikuttaa siihen kehittämiseen. Ennen kuin mennään näihin eri toimijoiden niin kuin rooleihin ja vastuuhin tässä hyvinvointikentässä, niin mä haluaisin käydä semmoista lyhyen keskustelun siitä, että minkä oikeastaan Liisa tuosta jo käynnististäkin sitä keskustelua sitä hyvinvoinnin sisällöstä. Eli minkälaisia tarpeita ihmisillä on? Meillähän on valtavan paljon erilaisia hyvinvointitarpeita. Meillä on tarve käyttää meidän resursseja, kyvykkyyksiä oikein. Meillä on materiaalisia tarpeita, vaurautta, fyysinen hyvinvointi, terveys, sosiaalinen hyvinvointi, sosiaaliset suhteet ja henkinen hyvinvointi, elämänhallinta, tämä merkityksellisyys. Eli tämä hyvinvoinnin käsitehän on valtavan laaja silloin, kun se ymmärretään kokonaisvaltaisesti. Mutta mä kysyisin nyt teiltä kaikilta, että jos katsotaan tässä sinne vuoteen 2100 tai ainakin nyt useampi vuosikymmen eteenpäin, niin minkälaiset niin kuin hyvinvointitarpeet on korostumassa ja mihin ehkä sitten jatkossa kiinnitetään vähemmän huomiota? Tapahtuuko tässä tarvekentässä jotain muutoksia vai pysyykö ihminen ikuisesti samana tarpeineen ympäristöstä riippumatta? Jos sitä tarkastelee perheiden näkökulmasta, niin perheiden elämähän on kuin sateenkaari, tämmöinen lapsuus, keski-ikä, vanhuus. Jaksot määrittää pitkälti sitä, mikä on kulloisellekin elämänvaiheelle niin kuin se perustarve tai tarvehierarkia, joka tarvitsee tyydytystä. Ja kuvittelisin, että varmasti tulevaisuudessa 2100-luvulla meillä on lapsiperheitä, joilla on lapsiperheiden tarpeet, meillä on aikuisperheitä, joilla on aikuisperheiden tarpeet, ne liittyy asumiseen, terveyteen, hyvinvointiin. Ja sitten meille tulee vanhusväestön tarpeet ja pidentyvä elinkaari. Mut varmaa on ehkä juuri täällä vanhuusvaiheessa, elämänkaaren siinä vaiheessa, jossa elinkaarivarallisuus on jo kerätty. Että silloin varmaan keskustellaan vielä painokkaammin siitä, että miten vastuu ikään kuin hyvinvoinnista jaetaan
tämän systeemin ja sen oman yksityisen varallisuuden kesken, koska näin perintöoikeuden tutkijan näkökulmasta mä näen jatkuvasti riitaisia perinnönjakoja, joissa ihmiset, jotka ovat eläneet pitkän elämän, eivät ole osanneet käyttää sitä omaa rahaa omaksi hyödykseen ja sen jälkeen se jää vaan jaettavaksi niin kuin useimmiten sellaisten tarpeiden tyydyttämisiä, jotka seuraavalla sukupolvella on, jotka voi olla tommosia muita kuin hyvinvointitarpeita. Mm-hmm. Ne voi olla tuhlaustarpeita, kulutustarpeita, niin kuin ylellisyystarvikkeiden hankkimistarpeita, mutta voisi sanoa, että hautaan menevä sukupolvi, Gulatingslagen nimittää hautaan menomiehiksi kaikkia ihmisiä, jotka on menossa hautaan. Hautaan menevä sukupolvi, niin sen pitäisi oppia käyttämään ja ikään kuin tukemaan tällä tavalla sitä systeemiä, omia rahoja omaksi hyödyksi. Tämä ei ole itsekäs projekti, koska se työllistää ihmisiä, se antaa mahdollisuutta näiden erilaisten verkostojen käyttämiseen, ja uskoisin, että tämä on semmoinen tulevaisuuden skenaario, yksi mahdollinen, jota tapahtuu vuonna 2100. No. Mites Liisa, tämän merkityksellisyyden nostit esiin, mitä muita tämmöisiä tarpeissa tapahtuvia muutoksia näet? Mä jotenkin tällä hetkellä ajattelen, että minusta kiinnostavalla tavalla Amartya Sen ja Martha Nussbaum on kyvykkyysajattelussaan nostanut esille erilaisia hyvinvoinnin ulottuvuuksia. Siellä on ykkösenä on mahdollisuus elää normaalimittainen elämä siinä yhteiskunnassa, siinä ajassa, jossa elää, ja sehän on jo hirveän kiinnostavaa, että mikä on niin kuin, että onko kaikilla tasa-arvoinen mahdollisuus niin kuin elää normaalimittainen elämä, että tässä tulee jo eriarvoisuutta eri väestöryhmien osalle. Mutta sitten siellä on tällaisia toimintavalmiuksia kuin yhteenkuuluvuus, ilo, leikki, vastuu luonnosta, luomakunnasta. Ja mun mielestä nämä ulottuvuudet meillä helposti, siis meidän siinä hyvinvointijärjestelmätasoisessa ajattelussa, jos me turvataan terveyttä ja elämää erilaisilta riskeiltä ja toimeentuloa ja annetaan sosiaalipalveluja eri tilanteissa ja hoitoa, hoivaa, tukea, mutta meiltä on jäänyt sieltä ehkä näitä joitain toimintavalmiuksien ulottuvuuksia pois. Että me tuotetaan tietty palvelu tiettyyn vaivaan ja ajatellaan, että no tällä se systeemi sitten varmistaa tämän inhimillisen hyvinvoinnin sisältöjä. Mutta sitten, että miten me varmistetaan, että meillä on eri palveluissa ihmisillä mahdollisuus kokea yhteenkuuluvuutta, pelata, iloita, saada niin kuin liittyä toisiin koko elämänkaaren ajan. Et mä olin puhumassa jossain vanhusten geriatrien päivillä viime viikolla, ja mä sanoin, että mä en ainakaan halua vanhusten kotiin, jossa nimitetään sitä yhteisöllistä toimintaa viriketoiminnaksi. Koska ei, mä näen, että helposti se viriketoiminta, niin se viittaa virikehäkkikanalaan. Että tulee niin kuin, että me ruvetaan eri elämänkaaren vaiheessakin puhumaan omituisilla käsitteillä ja niistä sisällöistä, mitä me ajatellaan, että on hyvinvoinnin sisältöjä. Että me kavennetaan mun mielestä niitä, kuin mitä me voitaisiin ajatella, että mitä kaikkea se onkaan. Hyvä. Mitäs Torsti näet hyvinvoinnin tarpeet? No, tämä tarvekeskustelu on erittäin vaikea niin kuin siinä mielessä, että on tietysti meillä tietyt perustarpeet, mutta sitten tarpeitahan koko ajan niin kuin synnytetään. Tämä prosessi on niinku tämmöinen kehä, että koko ajan synnytetään uusia tarpeita ja ihmiset alkaa niinku sitten hakeutumaan ja hankkimaan sitten tyydytystä niihin. Ja sen takia mä nyt ehkä vastaankin sillä tavalla, että jos nyt mietitään jotain niinku ihan fundamentteja muutoksia, mitä voisi tulla. Et mä oon niinku samaa mieltä, että varmaan niissä perustarpeissa ei tapahdu isoja liikahduksia, mutta jotenkin mä oon viime aikoina miettinyt paljon sitä, että ihmisellä on ehkä tällainen tarve korostuu, tällaisen niin kuin henkisen eheyden tarve, joka liittyy oikeastaan tähän kokemiseen, siis olla osa jotain. Ja just tämä näissä onnellisuustutkimuksissa mun mielestä ehkä kiinnostavimpia piirteitä on ollut se, että niissä nostetaan uskonto yhdeksi keskeiseksi hyvinvoinnin osatekijäksi. Ja jos me katsotaan nyt maailmalla tapahtuvaa liikehdintää, niin kyllä mä näkisin, että siellä on niin kuin paljon tällaista niin kuin nimenomaan arvoihin, uskontoon ja tämmöisiin, jos nyt sanoisin, niin kuin henkiseen niin kuin kotiin hakeutumista.
se voi olla yksi semmoinen iso kysymys, että näillä uskonnoilla ja tällaisilla arvoyhteisöillä tulee olemaan 2100-luvulla suurempi merkitys kuin me osataan arvata. Ja se, että mikä heijastusvaikutus niillä on yhteiskunnan niin kuin poliittiseen kenttään ja tällaiseen, on tietysti iso kysymys. Mutta sen voi nähdä toisaalta. Nythän me ajatellaan, että jos katsoo uutisia, niin voi ajatella, että tällaiset uskonnolliset liikehdinnät niin kuin äärimuodoissaan ne on niin kuin vaarallisia. Mm. Mutta senhän voi nähdä myöskin, niin kuin, että jos uskonnon ja esimerkiksi niin kuin taloudellisen kehityksen tai tällaisen kestävän kehityksen välillä, että uskontojen arvoyhteisön välillä löydetään uusi yhteys, niin sehän voi olla tietyllä tavalla niin kuin täysin uusia näkymiä avaava kehityssuunta. Mä tuon yhden synkän puolen tulevaisuudesta esille. Vuonna 2100 meillä on väestön keski-ikä lisääntynyt, ja se mikä on nyt ilmeistä on se, että meidän ajattelumme niin kun resurssit eivät kaikilla riitä loppuun saakka. Meille tulee hyvin paljon aivoperäisiä sairauksia, dementiaa, tarvitaan apua, jopa holhoustoimen edunvalvontapalveluita, ihmiset alkaa menettää kykynsä muistamiseen, syömiseen, itsestään huolehtimiseen. Meille tulee huolehdittavien joukko kasvaa hyvin suureksi. Ja se on osoittautunut hyvin kalliiksi ja vaikeaksi, ja todennäköistä on, että vuonna 2100 sitä ei ole myöskään kyetty ratkaisemaan lääketieteen keinoin, ikään kuin kadottamaan. Meille tulee aina olemaan psyykkisesti sairaat keskuudessamme, sekin näyttää olevan vaiva, josta ei pääse millään tavalla eroon. Eli tulevaisuus ei ehkä voi olla pelkästään vain pelkkää harmoniaa, vaan siellä on hyvin vaikeasti ratkaistavia haasteita. Ja millä tavalla sitten tämmöisen ikääntyvän ja muistisairaan väestön osan inhimillisesti katsoen niin kuin hyvä hoito järjestetään, se tulee olemaan vaikea asia. Siihen liittyy myös vanhan ihmisen hyväksikäytön vaara. Tällaisen ihmisen taloudellinen hyväksikäyttäminen on yksi syy, miksi meillä on ylisummaan holhousjärjestelmä. Pyritään estämään sitä, ettei kukaan pääse oikeudettomasti käyttämään toisen rahoja. Nämä on niin kuin sellaisia asioita, joista me emme myöskään pääse eroon. Meillä on näitä heikkoja niin kuin yksilöitä tulee olemaan vuonna 2100 samalla tavalla kuin niitä on nytkin. Ja tästä tuli mieleen myös se, että jos me ajatellaan, että millä me rahoitetaan se hyvinvoinnin tuottaminen, että mitä on 2100-luvun työ, minkälaista työtä me tehdään, kuinka paljon me vuorokaudesta kukin se, joka kynnelle kykenee, jolla on sellaista osaamista, jota tarvitaan siinä yhteiskunnassa, niin mihin hän aikansa käyttää, ketkä sitten ehtivät hoivata näitä hoivattavia, joita on enemmän. Ja jos ajatellaan jo tämän päivän kehitystä, että työttömyys, missä nimenomaan ei toteudu tämä hyvän elämän määritelmä, että ihminen saa kokea olevansa hyödyllinen, merkityksellinen yhteiskunnan jäsen ja käyttää kykyjä ja taitojaan sen hyväksi, niin se on tappava tauti. Siis niin kuin se lyhentää elinikää, jossa millä tahansa niin kuin mittarilla mitattuna, niin se, että ihminen, mitä päihde- ja mielenterveysongelmat alkaa kasautua, niin onko meillä yhä enemmän näitä ihmisiä, joille ei riitä työtä, jotka on ulkopuolella? Miten me varmistetaan heidän osallisuus ja jotenkin niin kuin toimintakykyisyys, jotta se ei muodostu aivan liian kuormittavaksi sit se hyvinvoinnin kantaminen? Tuo kysymys on siihen, kun vastauksen joku tietäisi, niin, mm-hmm. niin hänellä voisi olla tulevaisuuden avaimet käsissä. Meidän yhteiskunta on kyllä siis suurten, vaikeasti ratkaistavien ongelmien edessä, joissa ei lainsäätäjä muuttamalla lakeja voi saada aikaan sellaista ratkaisevaa muutosta yhteiskunnassa. Ylisummaan näin juristin näkökulmasta, niin luottamus lakiin ikään kuin yhteiskunnan muuttamisen ja ohjailuvälineenä, niin se on pikkasen rapautunut. Kulttuuri ja yhteiskunta kasvaa kuitenkin juuri tämmöisten omien käytänteidensä kautta pitkälti. Ja se, että miten huolehditaan, että tämä yhteiskunta pysyy koossa. Meillä on varmaan
vielä vuonna 2100 se on suuri kysymysmerkki, koska varmaan tämä niin kuin maailmanlaajuinen niin kuin ihmisten liikkuvuus kasvaa, tämä Suomi monikulttuuristuu, se on varmasti monin verroin monikulttuurisempi vuonna 2100 kuin se on nyt. Ja tämä meillä tapahtunut muutos, niin se on niin lyhytaikainen, että se oikeastaan ajoittuu jonnekin tuonne vuoteen 1985, kun Suomessa alkoi ylisummaan tämmöinen niin kuin monikulttuurinen liikerintä. Silloin esimerkiksi meidän ulkomaalaisadoptiot oikeastaan vasta niin kuin lähti kasvuun, kun meille säädettiin silloin uusi ottolapsilaki, joka mahdollisti kansainvälisen adoptioneuvonnan. Että on näin nuoresta asiasta kysymys. Ne on nyt ensimmäiset sen lain nojalla adoptoidut, ovat noin kolmikymppisiä, tänne jo ehkä kotoutuneitakin ihmisiä. Työ on merkityksellinen, mutta sitten yksi näkökulma, mikä halusin vielä nostaa esille, oikeastaan Torstilta kysyisin, mikä on meidän niin kuin asuin- ja elinympäristön, tämän fyysisen ympäristön merkitys ihmisten hyvinvoinnille tulevaisuudessa? No se on erittäin suuri tietysti. Ja mä uskon niin kuin siihen, että ihmiset, vaikka nyt puhutaan paljon niin kuin siitä, että tämä kaupungistumiskehitys jatkuu ja ihmiset haluaa elää urbaanissa ympäristöissä, niin on hyvin erilaisia kaupunkeja, on hyvin eri lailla toimivia kaupunkeja, erilaisia identiteeteiltään niin kuin muotoutuvia kaupunkeja, on maaseutuja, on pieniä paikkakuntia. Ja ihmiset tosiaan liikkuu näiden paikkojen välillä. He voi niin kuin tulevaisuudessa viettää puolet vuodesta niin kuin toisella paikkakunnalla ja puolet vuodesta niin kuin toisella paikkakunnalla. Tämä näkyy jo täällä niin kuin mökkikulttuurissa tällainen kehitys. Mutta silloin hyvin suuri merkitys, ja mä pidän sitä niin kuin myöskin. Nyt puhutaan paljon tällaisesta niin kuin paikkaperustaisesta kehittämisestä, joka perustuu sellaiseen ajatukseen, että ihmisellä on niin kuin luontaisesti halu tietyllä tavalla pitää huolta niin kuin lähiympäristöstä ja kiinnittää huomiota lähiympäristöä ja tehdä siitä niin kuin hyvää ympäristöä. Ja silloin niin kuin ihmiset on valmiita sitoutumaan niihin ympäristöihin. Ja silloin voidaan esimerkiksi, nyt kun puhutaan esimerkiksi ympäristökysymyksistä ja ilmastonmuutoksen torjunnasta, niin siinä on niin kuin herätty siihen, että se keskustelu ilmastonmuutoksen niin kuin selättämisestä pitää tuoda niin kuin paikalliselle tasolle, koska juuri sitä kautta saadaan ihmisten sitoutuminen siihen, että ihmiset on kuitenkin valmiita tekemään niin kuin lähiympäristönsä ja arkensa ympärillä näitä positiivisia tekoja. Me siirrytään kohta keskustelemaan siitä, että mitkä nyt sitten eri toimijoiden roolit ja vastuut on tässä hyvinvointikentässä, mutta mä en malta olla sitä ennen puuttumatta yhteen sanaan, mikä tässä on tullut monta kertaa esille jo tässä keskustelussa. Me puhutaan hyvinvoinnin tuottamisesta. Ja kun me ollaan peilattu tämä tulevaisuuden maailmaa, niin tulee sellainen kysymys mieleen, että onko tämä tuottaminen, hyvinvoinnin tuottaminen, vähän tämmöinen kuin teollisen ajan yhteiskunnan ja hyvinvointivaltion käsite, vai mistä se hyvinvointi syntyy? Tuotetaanko sitä vai syntyykö se? Mahdollistetaanko vai luoda? Miten siihen pitäisi suhtautua? Sitä varmasti tuotetaan. Koulutuspalvelut ovat yksi esimerkki hyvinvointipalveluista. Hyvinvointivaltiota ei voisi olla, ellei olisi tasa-arvoista mahdollisuutta koulutukseen, ja se ei taas synny itsestään ilman mitään aktiivisia toimia. Tarvitaan tiettyä politiikkaa siihen, että sellaista on saatavilla. Sama koskee esimerkiksi lapsiperheiden tarvitsemia päivähoitopalveluita, jotka taas mahdollistaa naisten työssä käymisen. Ne on aktiivisen politiikan tuloksena. Ei politiikka mihinkään katoa, ja se ei voi ikään kuin poistua näyttämöltä. Kyllä vastuuta, poliittista vastuuta joudutaan kantamaan vuonna 2100. Ei tämä aivan yksityisten ihmisten niin kuin omalla individuaalisella kotipäätöksillä tämä yhteiskunta toimi. Meillä jonkunlainen poliittinen järjestelmä on, joka huolehtii siitä. Toivoaksemme meillä on sellainen järjestelmä, joka huolehtii vastuullisesti siitä ja tämmöiset skenaariot siitä, että meitä ei ole tai Euroopan unionia ei ole, olisi vaan niin kuin tällaisia pahan unen niin kuin vaihtoehtoja. Ja kyllä hyvinvointi ei synny itsestään, sitä on tuotettava. Kiitos. Liisa Torsti.
Niin, mä varmaan yhdyn myös tähän, että jos ajatellaan, että mikä on suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan niin kuin näitä menestymisen salaisuuksia, on se, että me ollaan pystytty rakentamaan tällainen julkinen hyvinvointia tuottava järjestelmä ja kouluttamaan ihmisiä, lääkäreitä, sairaanhoitajia, hoivaajia, sosionomia ja niin edelleen. Siis mä näen, että tulevaisuudessa myöskin meidän täytyy tuottaa tämä ammatillinen palvelu. Mutta siis jo tänä päivänä me tunnistetaan Diakonissalaitoksella, jossa me koetaan turvata kaikkein vaikeimpaan asemaan, kaikkein niin kuin marginaaleimmissa olosuhteissa elävien ihmisten ihmisarvoista elämää, niin se ei yksin riitä, että me tuotetaan palvelut, vaan meidän täytyy tuottaa niiden palvelujen rinnalla tätä merkityksellistä arkea. Ja silloin tulee se kysymys, että täytyykö sen lähimmäisyyden ja sen merkityksellisen arjen sisällöt niin tuottaa lääkäreiden, että lääkärit vastaa näiden vanhusten yhteisöllisyyden, lähimmäisyyden tarpeeseen. Eli lääkärit ratkaisee yksinäisyyden ongelmaa tai hoivakodeissa hoivaajat. Eli mä näen, että me tarvitaan siis toimiva, siis se on ollut meidän menestystarina, että me tuotetaan laadukkaat, erikoistuneet hyvinvointipalvelut. Mutta se kysymys siitä, että sieltä puuttuu sellainen elementti, minkä voi tuottaa vaan se ihmisten yhteisöllinen toiminta, jossa ollaan vuorovaikutuksessa toistensa kanssa, toimitaan yhdessä ja saadaan niitä merkityksellisiä sisältöjä. Ja mä näen, että niitä ei voida tuottaa ulkopuolelta, vaan se täytyy meidän niin kun, ihmiset voimavaraistuu yhteisöissään ja sitten luovat merkityksiä itse. Tämäkin on, kuuluu tähän hyvinvointikeskusteluun niin klassikkoteemoihin, että onko puhutaanko tämmöisestä niin kuin tuotetusta tai organisoidusta hyvinvointiyhteiskunnasta vai koetusta hyvinvoinnista. Ja kyllä aika paljon, just tämä niin sanottu onnellisuustutkimushan niin kuin painottaa aika paljon sitä koetun hyvinvoinnin niin kuin merkitystä, ja silloin se tietyllä tavalla ainakin se, minkä se tekee, se erilaistaa sen hyvinvoinnin käsitteen ja tekee siitä niin kuin hyvinvoinnin tuottamisesta niin kuin tavallaan paljon monisyisemmän asian. Et sitä ensinnäkin voidaan tuottaa hyvin monilla tavoilla, mutta sitä voi tuottaa myös hyvin monet tahot. Eli mun mielestä se iso kysymys tässä on, iso kaari on niin kuin siinä, että valtio on heikentynyt. Mutta se ei välttämättä tarkoita sitä, että yhteiskunnan pitää heikentyä siinä rinnalla, että valtio kun heikentyy, niin se tietyllä tavalla sen kyky ohjata yhteiskuntaa, sen kyky niin kuin kontribuoida sen hyvinvoinnin tuotantoprosesseihin niin kuin tietyllä tavalla heikkenee, mutta että joku muuhan voi tulla tilalle. Että sinne on jo tullut kansalaisyhteiskunnan toimijoita, sinne voi tulla yritysmaailman toimijoita. Siis se, että mikä rooli niin kuin tulee, siis sekin on iso kysymys, että minkälaisia yrityksiä meillä on 2100-luvulla. Et en mä usko, että ne toimii samalla tavalla kuin tänä päivänä. Juuri näin. Me päästään nyt hyvin siihen kysymykseen, että kenellä sitten tulevaisuudessa on sitä vastuuta hyvinvoinnin tuottamisesta. Ja ehkä kysymys ei niinkään ole se, että kuka on se vastuullinen, vaan se, että minkälaisia erilaisia rooleja ja vastuita erityyppisillä toimijoilla on. Että hyvinvointi varmaan ei ole ainoastaan yhden toimijatahon käsissä, vaan rooleja on erilaisia. Ja jos me nyt katsotaan ihan pelkästään vaikka niin kuin länsimaisia yhteiskuntia, niin näitä erilaisia niin kuin hyvinvoinnin tuottamisen mallejahan on jo niin kuin pikkasen erilaisilla painopisteillä. Et meillä täällä Pohjoismaissa niin julkiselle vallalle on annettu aika paljon sitä vastuuta ja roolia hyvinvoinnin tuottamisessa. Mutta sitten kun me mennään tuonne Keski-Eurooppaan ja vaikkapa katolisiin maihin, niin siellä korostuu sitten se niin kuin ydinperheen rooli ja ydinperheen rooli niin kuin hyvin lähimmäisten hyvinvoinnista vastaavana. Ja sitten taas kun mennään anglosaksisiin maihin, niin kuin Iso-Britanniaan, Irlantiin tai Yhdysvaltoihin, niin siellä korostetaan niin kuin ehkä pikkasen voimakkaammin taas sitä yksilön vastuuta, mutta sitten toisaalta myöskin järjestökenttä ja kansalaisyhteiskunta saattaa esimerkiksi Iso-Britanniassa on ollut aika merkittävässä roolissa.
Tosiaan niin kuin yritykset on tässä kentässä mukana. Aikanaan monet patruunat saattoi huolehtia hyvinkin paljon monista hyvinvoinnin tuottamisen tehtävistä siinä lähiyhteisössä. Ja tänä päivänä on sitten alettu puhumaan yritysmaailmassa myöskin tämmöistä niin kuin jaetun arvon tuottamisesta. Ja yritykset niin kuin yhä enemmän pohtii sitten sitä, että mitä arvoa ne voi myöskin yhteiskunnalle ja kansalaisille se yritystoiminnan ohjella tuottaa. Eli näitä malleja on jo länsimaissakin, tai erilaisia lähestymistapoja aika paljon. Ja jos me lähdetään ihan liikkeelle sieltä yksilöstä, edetään sitten keskustellen vähän sieltä sitten eteenpäin, niin miten te näette nyt sitten, että mitkä on sitten yksilö, mikä on yksilön rooli ja oikeudet ja velvollisuudet sitten tulevaisuuden hyvinvointiyhteiskunnassa? Mun tekisi mieli kiertää toi kysymys ja palata tai aloittaa tästä taloudesta, johon Torsti viittasi, joka on erittäin tärkeä osa vuoden 2100 maailman hyvinvointia. Mikään maailma, talous ei voi, järjestelmä ei voi toimia ilman taloudellisia mekanismeja. Luultavasti meidän ja taloutta ohjaavat oikeudenlait hyvin pitkälle. Ne ohjaavat meidän yhtiöitä, julkisia yhtiöitä, yksityisesti omistettuja yhtiöitä, ja nyt tätä kautta päästään sitten tähän yksilön rooliin. Yksilö voi olla osakkeen omistaja, eli omistaminen luultavasti tulee olemaan yksi tapa, jolla järjestetään vuoden 2100 maailmaa. Eli omistusoikeuskaan ei häviä mihinkään, ja vaikuttaminen talouteen voi tapahtua omistamisen kautta, ei minkään massiivisen nallemaisen omistuksen kautta, ei tässä mitään kartanoita tarvita, vaan asunto-omistuksen, pienomistuksen kautta aktiivisempi osallistuminen talouteen voi tuottaa paremman tuloksen kuin sivuheittäytyminen. Ja yksilön oikeudet ja velvollisuudet, niille noin juridisesti tuskin tapahtuu mitään suunnattoman suurta. Ne on oikeuksia ja velvollisuuksia perheenjäseniä kohtaan, vanhempien velvollisuuksia lapsiaan kohtaan, puolisoiden keskinäistä elatusvelvollisuutta, ne on tämän tyyppisiä, velvollisuutta vastaa aina oikeus, se on oikeus saada elatusta vanhemmiltaan, et cetera. En mä usko, että siinä tapahtuu rakenteellisesti mitään ihmeellistä. Yksilön vastuu, mikä on yksilön vastuu, niin... Tai rooli. Tänä päivänä, Johan, tämä on yksi politiikkaohjelmien ja kaikkien strategiapapereiden lempiteema, on korostaa tätä omaehtoista selviytymistä, eli niin kuin tällaisen omaehtoisen, itsenäisen, yksilöllisen selviytymisen pakko tulee eteen jo nyt joidenkin kohdalla. Mutta sitten niin kun siinä tekee mieli aina kysyä, että et miten ne yksilöt, joilla ei ole edellytyksiä kantaa sitä vastuutaan, niin kenen on vastuu silloin. Ja nämä on hirveän monimutkaisia kysymyksiä, mutta kyllä minusta tuntuu, niin kun, et keitä tahansa niin kun oman työn kautta tapaa näissä erityisryhmien palveluissa, niin jollain tavalla varmaan se yksilön vastuu korostuu tässä, mikä tuli jo niin kuin esille, että vanhempien vastuu lapsistaan, siis sen seuraavan tulevaisuuden hyvinvointi, että meillä on ihan liikaa jo 2010-luvun Suomessa, puhutaan ylisukupolvisesta syrjäytymisestä vähän kapulakielisesti ja kiertäen, se on syrjäytymisen periytymistä. Niin mä näen, että jotenkin niin kun mua kiinnostaa vastuukeskusteluissa se, että miten me voitaisiin varmistaa meidän missä tahansa yhteiskuntamallissa ja työelämässä ja talous- ja tuotantorakenteidenkin ehdoilla se, että vanhemmilla olisi aikaa huolehtia lapsistaan tavalla, että niin kuin meillä ei ole yhä enemmän niin kuin lastensuojelutarvetta ja syrjäytyneitä nuoria, koska se heidän kokemuksessa on se, että heillä ei ole ollut sitä turvallista aikuista, niin mä näen, että siinä on yksi yksilön vastuu, joka ei varmaan 2100-luvulla tule poistumaan, se tulee olemaan aina. Kyllä. No mites Urpo sitten toiseen suuntaan, eli lasten vastuu vanhemmista? Se on tärkeä keskusteluteema. Meillä on ympäri maailmaa sellaisia järjestelmiä, kun puhutaan yksityisoikeudellisesta elatusvastuusta.
niin meillähän on erikseen laki lapsen elatuksesta, joka määrittää sen, että missä laajuudessa vanhemmat ovat velvollisia osallistumaan omien lastensa elatukseen. Ja se määrittää sen elatusvastuun siinä tilanteessa, että perhe on ehjä, ja siinä tilanteessa, että tulee avioero, toisesta tulee etävanhempi. Muualla maailmassa, monessa eurooppalaisessakin maassa on järjestelmä, jossa tämä elatusvastuu on molemmin suuntainen. Silloin kun vanhemmat ovat elatuksen tarpeessa, niin silloin Ranskassa, Saksassa ajatellaan esimerkiksi sillä tavalla, että silloin sellaisen lapsen, jolla itsellään on elatuskykyä, ylimääräistä elatuskykyä, niin sen pitää osallistua tällaisen oman vanhemman elatukseen. Maksaa takaisin aikanaan sitä saamaansa elatusta omille vanhemmilleen. Tarkoitus ei ole missään maassa, ei Ranskassa, eikä Virossa, eikä Venäjällä, eikä muualla maailmassa se, että yhteiskunta luopuisi näistä, purkaisi sosiaaliturvajärjestelmät ja vanhustenhoitojärjestelmät. Sellaisesta ajatuksesta niin kuin se on minulle vieras. Mutta minusta olisi kyllä helppo ajatella sellaista oikeudellista ratkaisua, jossa ihminen, jolla on taloudellisia mahdollisuuksia yli oman tarpeensa, niin että hän elättäisi omia vanhempiaan sillä vastuuosuudella, jos vanhemmat ovat sen tarpeessa. Tämä on ihan tyypillinen tuomarin ratkaisutilanne, kun mietitään, että mikä on lapselle määrättävän elatusavun suuruus kuukaudessa. Se on siinä 150-200 riippuen tuloista. Sillä ei ole muuta kuin suurta symbolista merkitystä. Mutta tämä olisi niin kuin tärkeä. Ja Torsti, ole hyvä. Joo, tähän samaan suuntaan mä ajattelen, että me ollaan niin kuin menossa. Ja tämä omistuskysymys mun mielestä on myös tärkeä just siinä mielessä, että mä itse näen tulevaisuudessa kyllä, että meillä on tällaisia uuden tyyppisiä, jos nyt sanotaan vaikka osuustoiminnallisia ratkaisuja, joissa niin kuin tietyn palvelun tarvitsijat tai sen palvelun tarpeen niin kuin ympärillä olevat henkilöt, esimerkiksi omaiset, liittyvät osuuskuntiin ja ovat osuuskuntien jäseniä, ja se palvelu tuotetaan sitä kautta esimerkiksi heidän vanhemmilleen, lapsilleen tai jollekin. Ne muodostaa tällaisen uuden tyyppisen yritystyypin sinne valtion ja liiketaloudessa toimivien yritysten niin kuin väliin. Mutta nyt semmoinen iso kysymys, mikä mun mielestä tähän liittyy, on juuri se, mikä pitäisi nyt ratkaista tässä ohella, kun meillä on nyt tämä valtiovetoinen järjestelmä, joka kerää niin kuin verovaroja kansalaisilta ja kerää sitä hyvin tasaten. Ja nyt sitten, jos mennään siihen, että ihmiset sitten omien henkilökohtaisten tilanteidensa perusteella sitten ryhtyvät sen lisäksi käyttämään omaa varallisuuttaan tai muuta niin kuin palvelun tuottamiseen, niin miten tämä, eikö siihen synny niin kuin jännite ja ristiriita? Tämä näkyy nyt niin kuin tässä aluekehityksessä niin kuin siinä mielessä, että meillä on niin kuin alueita, joilta on peruspalvelutkin jo hävinnyt, mutta he ovat niin kuin verotuksellisesti täysin tasa. He maksavat ihan samaa tuloveroa, paitsi että jos satut asumaan syrjäisemmällä kunnassa, niin sä maksat jopa 5% korkeampaa veroa. Ja palvelut on vähintään 5% huonommat. Mutta tämä on siis iso yhteiskunnallinen kysymys. Tämä Torstin markkinoima osuuskuntamalli muistuttaa Axel Niklas Herlinin vuonna 1894 lanseeraamaa utopistisosialistista mallia, jossa tämä hissitehtailijan isoisän veli kehitti tämmöisen osuuskuntapohjaisen yhteiskuntamallin teoksessaan, joka julkaistiin Saksassa, joka on täysin unohdettu. Mutta osuuskunta oli niin kun taloudellisena toimintamallina, niin se oli kaikkien näiden 1800-luvun utopistisosialistien ihanne, että synnytetään tämmöisiä vaihtoehtoisia talouden tuottamismuotoja. Varmaan jotain mallia tarvitaan, ehkä jotain yhteisöllisiä malleja. Voi olla ehkä esimerkiksi niin kun tietty populaatio perustaa yhteisen vanhustenhoitoyrityksen. Esimerkiksi sijoitetaan siihen riittäviä varoja, jolla saadaan aikaan toimiva niin kuin infra, ja sitten siltä ostetaan niitä palveluja. Sitoudutetaan tämmöiseen yhteiseen systeemiin ja palkataan siihen joku hoitamaan tai useampi hoitaja.
Näitä erilaisia variaatioita maailmassa on ollut paljon. Silloin kun henkivakuutustoiminta alkoi Yhdysvalloissa, niin oli tämmöisiä henkivakuutusrenkaita. Että vanhat ihmiset otti henkivakuutuksia yhdessä ja määräsi aina, että edunsaajaksi kuolemantapauksessa oli se niiden henkilöiden joukko, jotka oli ottanut sen henkivakuutuksen. Sitten kun aina siitä jengistä yksi kuoli, niin ne jotka jäi eloon, järjesti suuret juhlat sillä vakuutuskorvauksella. Ja tällä tavalla viimeinen sitten yksinään söi illallisen kaikkien muiden vanhusten muistoksi. Kyllä näitä talousmalleja voidaan kehitellä, miten vastuuta kannetaan. No niin, kiitos. Me ihan pari minuuttia keskustellaan. Mennään tähän julkisen vallan rooliin ja sen jälkeen sitten otetaan kysymyksiä myöskin yleisöltä, että voitte ruveta vähän miettimään valmiiksi hyviä kysymyksiä. Et pieni hetki vielä, niin otetaan muutama ajatus tästä julkisesta vallasta. Me ollaan nyt puhuttu tästä yksilön vastuusta, perheen vastuusta ja vähän yhteisöjen ja yritystenkin. Miten nyt nämä uudet vastuun roolikäsitykset haastaa nyt sitten sen meidän nykyisen käsityksen siitä, että mikä on julkisen vallan rooli hyvinvoinnin tuottamisessa tulevaisuudessa? Miten se muuttuu tai pitäisi muuttua? Se varmasti tulee muuttumaan ja siihen tulee, niin kuin voisi sanoa, että kun tämä on taloudellisten resurssien voimavarojen jakamista ja käyttämistä moneen eri tarkoitukseen, niin jossain vaiheessa tulee semmoinen saturaatiopiste, kyllästyspiste, jossa niin kuin tiedetään, että tämän enempää ei missään tapauksessa voi julkisin varoin jakaa palveluita. On pakko leikata joko juustohöylällä tai sitten lopettamalla jotain tiettyjä palveluita. Ja loputtomasti ei voi ikään kuin käydä ostamassa yhteiskunnan varoin palveluita ja jakaa niitä eteenpäin. Se on sitten kysymys, että mikä on se oikea paikka. Musta tuntuu, että tässä viimeaikaisessa keskustelussa ollaan nyt, tai suomalaisessa yhteiskunnan kehityksessä ollaan jossakin niillä rajoilla, että ainakaan tämän suuremmaksi ei julkinen sektori taloudesta voi juuri kasvaa. Niin, mä en tiedä, tämän sote-sumun keskellä on niin vaikea, se on niin sankka se sumu, niin oikein katsokaan tulevaisuuteen, kun on tosi jännittävä nähdä, mitä huomenna tapahtuu tai ensi keväänä. Että minkälaisen mallin tämä maa pystyy tuottamaan niin kuin nyt rakenteellisesti tässä tilanteessa ja nyt tämä keskustelu, että Kela sanoo, että ainoastaan yksityisiä palveluntuottajia hyödyntämällä voidaan turvata hyvinvointia. Sitten taas toinen leiri sanoo, että kyllä se on se julkinen, joka siitä vastaa. Mä uskon, että tulevaisuus on näiden molempien ja tällaisten erilaisten monituottajamallien. Mutta toivottavasti ei menetetä sitä pohjoismaisen hyvinvointiyhteiskunnan kulmakiveä, eli siellä on se julkinen, joka kuitenkin huolehtii, että se organisoidaan, siellä on se järjestämisvastuu, siellä on tietyt kriteerit sille, mistä vastataan, mikä on viimesijainen turva ja perusoikeuksien toteutuminen ja ihmisarvoisen elämän edellytykset. Ja sitten siihen voidaan tuottaa niin kuin hyvin erilaisia konsepteja, ja mä luulen, että niitä kehitellään jo nyt, mutta kaikki odottaa sitä, mitä tämä sote-ratkaisu tuo tullessaan, että päästään rakentamaan sitä tulevaisuutta. Miten Torsti näet julkisen vallan roolin tulevaisuudessa? No siis valtion, jos julkisella vallalla nyt tarkoitetaan siis valtiota, niin valtion rooli niin kuin sanotaan nyt, se heikkenee nykyisestään, mutta mä niin kuin näen itse valtion, että se tietysti hoitaa tietyt niin kuin valtiolle kuuluvat perushommat, niin kuin poliisi ja puolustuslaitokseen, mutta sitten sen roolina on tietysti tämmöinen niin kuin luoda näitä pelisääntöjä. Ja just tämä normiohjaus, vaikka se normiohjaus ehkä, niin kuin tässä todettiin, on sen vaikuttavuus on heikentynyt, niin kuitenkin se on valtion monopoli. Niin valtio on niin kuin siinä roolissa, se luo pelisääntöjä. Mutta sitten se, että ketkä sillä kentällä pelaa, niin se kenttä monipuolistuu. Tähän voisi tietysti tähän osuustoiminta-asiaan nyt vielä kommentoida, mutta se voi olla tietysti joku muukin malli kuin se osuuskuntamalli, mutta siis nämä uuden tyyppiset yhteisyritykset, joissa nimenomaan on oleellista se, että palvelujen käyttäjät on niin kuin mukana omistamassa sen palvelujen tuotantoa.
Niin se on niin kuin oleellista, että on se sitten osuuskunta tai miksi sitä nimitetään. Mutta. No miten se valtion hyvinvointituottajan rooli kehittyy, että tuleeko sitä entistä enemmän niin kuin tämmöinen ennaltaehkäisevä rooli vai jälkiä korjaava rooli? Miten te näette sen kehityksen? Mä luulen, kun ajanteeksi. Tässä on yksi sellainen mun mieliaiheita tässä, kun suomalaisen hyvinvointivaltion niin kuin rakenteessa meillä on tällainen kaksinapainen järjestelmä ollut. Meillä on niin kuin vahva valtio ja sitten meillä on nämä peruskunnat, jotka käytännössä niin kuin toimeenpanee meidän hyvinvointipolitiikan ja ratkaisee käytännössä ne operaatiot, miten joku asia sitten organisoidaan. Niin tämä on niinku kiinnostavaa nyt, että miten tämä valtio-kuntasuhde niinku muuttuu tämän uuden niinku järjestelmän myötä. Ja mun mielestä siinä on tapahtumassa nyt iso muutos. Ja tämä nykyinen sote-järjestely tietyllä tavalla niinku vähän muistuttaa nyt sitä, että valtio on siinä vähän yrittää ottaa niinku vahvaa asemansa takaisin. Koska nämä isot sote-alueet on niin isoja, että siellä valtio-ohjaus todennäköisesti niinku vahvistuu. Mutta erittäin huolestuttavaa siinä on se, että miten käy sitten niin kuin tämän paikallisen toimeenpanon. Ja esimerkiksi yksi kysymys, mistä ei ollenkaan keskusteltu, on mun mielestä riittävästi, on se, että kunnathan on nimenomaan olleet erittäin tärkeitä siinä, että he ovat niin kuin pystyneet niin kuin organisoimaan nimenomaan näitä monitoimiaisia palveluratkaisuja, esimerkiksi suhteessa kansalaisyhteiskuntaan. Niin miten tämmöinen sote-alue esimerkiksi niin kuin selviytyisi ilman kuntia tästä? Kun meillä ei ole varaa jättää kansalaisyhteiskuntaa ja muita toimijoita ulos, niin se jää kuitenkin kuntien tehtäväksi. Mutta sitten tavallaan niin kuin, mä itse ajattelen näin, että se mikä me voitaisiin halutessamme nyt nimenomaan, jos me haluttaisiin roolittaa kuntia uudestaan, niin itse näkisin, että se rooli olisi nimenomaan tässä ennaltaehkäisevässä toiminnassa. Eli periaatteessa kuntien uusi rooli olisi siinä, että kuntia pitäisi palkita siitä, että tulisi mahdollisimman vähän tavallaan näitä yhteiskunnalle kalliita niin kuin terveydenhuollon ja sosiaalitoimen niin kuin operaatioita. Eli siitä heitä pitäisi palkita. Eli oleellisena kysymyksenä siinä koko järjestelmässä tulee tietysti kunnan roolitus, mutta se, että miten kuntia sitten niin kuin ohjataan, mistä heitä tullaan palkitsemaan. Esimerkiksi palkitaanko heitä terveyden ja hyvinvoinnin lisääntymisestä vai mistä? Näin on, se edellyttää, että meidän koko hyvinvoinnin mittaaminen pitää uudistaa myöskin samalla, että sitähän tuotetaan, mitä mitataan. Ihan, eikö tänä päivän Hesarissa ehkä joku muistuttaakin niin ollut, että kuntia pitäisi palkita siitä, että siellä on hiihtoladut kunnossa ja liikuntapaikkoja riittävästi. Juuri tämä ajatus. Hyvä, kiitos. Otetaan nyt ensimmäiset yleisökysymykset, ja siellä oli oikeassa laidassa, oli herra, ole hyvä. Matti Laitinen, eläkeläinen. Kun kuuntelin tätä keskustelun alkua, niin mulle tuli mieleen Sinuhe egyptiläinen, ja hän siellä tokaisi, että näin on aina ollut ja näin on aina oleva, siis pääpiirteissään. Siltä se näyttää. Ihminen ei siitä hirveästi muutu. Erilaisia järjestelmiä ja ideologioita on. Mä kuulun siihen sukupolveen, joka on siis, nyt olen 70, on kasvanut tämän hyvinvointivaltion rakentamisen aikaan, siis 60-luvun lopulta alkaen, ja tuuditettu siihen uskoon, että ahaa, valtiohan hoitaa melkein kaikki, ja loput hoitaa ammattiyhdistysliike. Joku muu sen hoitaa kuin minä. No, se kyllä selvisi aika pian, että ei se näin ole. Itse asiassa Eva teki tästä jo raportin 80-luvun alussa, mutta ei semmoista voinut kukaan hyväksyä, koska on siis järjestelmäuskovaisia, niin kuin tässäkin tuntuu olevan. Mutta minä en usko siihen, että tällaiset järjestelmät kestävät 100 vuotta. Siinä täytyy ottaa järki käteen järjestelmien ja yksityisten välillä, mikä on järkevää. Ja tässä poliittisessa keskustelussahan on oikeastaan sivutettu se asia lähes kokonaan, että onko julkiset palvelut tuotettu järkevästi, tehokkaasti, onko tämä yhteistyö toteutettu niin, että se minun, siis meidän tarpeita palvelee vai ei. Tässäpä mietteitä. No niin, ja sieltä mietteitä Liisalta, ole hyvä. Kiitos.
kiitos hyvästä puheenvuorosta ja huomaan, että on helpompi puhua nykypäiväjärjestelmän ongelmista kuin katsoa sinne 2100-luvulle. Ja me ehkä paljon tänä päivänä tunnistetaan erityisryhmien palvelujen tuottajana niitä kohtia, missä meidän palvelujärjestelmä ei tänä päivänä käytä resurssejaan parhaalla mahdollisella tavalla. Et meillä on erikoistunut pitkälle viety järjestelmä, joka ei tunnista ihmisten hyvinvointitarpeita tavalla, että ne tulokset olisivat kauhean tehokkaita näiden nimenomaan vaativampien moniongelmaisten ihmisryhmien kohdalla. Meidän terveys- ja terveyspalvelut ja sosiaalipalvelut ja koko hyvinvointijärjestelmä toimii ihmisten kohdalla, joilla on kykyä hyötyä siitä. Eli resurssia ja ehkä se yksi diagnoosi ja yksi ongelma, johon me haetaan sieltä ratkaisua. Mutta jos meillä on muutama diagnoosi tai vähänkään useampi ongelma, niin meidän järjestelmä on niin siiloutunut, että se ei enää kommunikoi kokonaisvaltaisesti sen ihmisen tarpeiden mukaan, vaan tämä ihminen syrjäytyy siiloja pitkin tilanteisiin, missä tämä järjestelmä ei enää pystykään tunnistamaan niin kuin niitä tarpeita. Et me tällä hetkellä ollaan, niin kuin kutsutaankin, että me ollaan niin kuin viimesijainen turvasatama sitten niille ihmisille, jotka syrjäytyy tällä hetkellä tästä hyvinvointijärjestelmästä tilanteeseen, että ne palvelut ei ole kohdentunut sillä tavalla kuin olisi tämä ihminen tarvinnut. Ja tähän, että ihmisen perustarpeet, että muuttuuko ne, niin mustakin tuntuu, että kiinnostava kysymys on se, että mitä ihminen tarvitsee yksinkertaisimmillaan voidakseen hyvin. Et me helposti lähdetään tulevaisuuteenkin rakentamaan sellaista hyvinvointikonseptia, että jos et mitään muuta keksi, niin keksi uusi hyvinvointiäpsi. Eli niin kuin me halutaan niitä härpäkkeitä ja erilaisia teknologisia sisäntöjä, koska me ollaan tässä tietyssä taloustuotantorakenteen ajattelussa, että meidän pitää saada sitä kasvua sitä kautta, että me myydään niitä äpsejä. Mutta mun mielestä sä niin kuin hienosti palautat meidän siihen, että mitä ihminen lopultakin tarvitsee. Ja vielä yksi näkökulma. Jos me kysytään meidän, me ollaan tehty näissä erityisryhmien palveluista onnellisuustutkimusta ja kysytty ihmisiltä, mitä valtaväestöltä kysytään ja heidän subjektiivista hyvinvointikokemustaan. Ja moni ihminen, vaikka se on entinen asunnoton, saa asumispalvelun tai narkomaani saa korvaushoidon tai lastensuojeluperhe saa sen lastensuojelupalvelun, niin nämä ihmiset vastaa, että me saadaan tämä palvelu, mutta meidän hyvinvointikokemus on todella alhainen. Luottamus toisiin ihmisiin, kokemus siitä, että on arvokas tai merkityksellinen yhteisölle, tai kokemus siitä, että kukaan kuuntelee, niin on hyvin alhainen. Eli minusta joku sellainen peruskysymys usein ihmisillä on myöskin, että ihminen tarvitsee sitä, että joku esimerkiksi, että kokemus, että tulee kuulluksi. Joo. Kuullaan nyt sitten tästä eturivistä ja sitten mennään sinne taakse. Joo, mä oon vaan 3 vuotta Matti Laitista vanhempi, mutta ei mulle ole koskaan tullut semmoinen käsitys, että joku muu järjestää nämä hommat, vaan mulla on aina ollut semmoinen käsitys, että mun täytyy ne järjestää. Ja yksin mä en voi niitä järjestää, eli täytyy liittoutua muiden kanssa ja tehdä. Ja sitä mä oon sitten yrittänyt monenlaisissakin rooleissa. Mitä? Niin, paljon on ihmisiä, jotka ei ota mitään poliittista vastuuta. Ja niitäkin, joo, no se on myös poliittista vastuuta, että ottaa itsestään. Mä en oikein tiedä, mistä tämmöinen, joka täällä paneelissakin tuli tämmöistä ajatusta, että meillä on mukaan ollut joku semmoinen yhteiskunta, joka on niin kuin häivyttänyt tämän yksilön vastuun. Päinvastoin meillähän on semmoinen yhteiskunta, jossa ihmiset ajattelee, että he on vastuussa vain itselle. Ja se on musta hirveän huono asia, koska se johtaa just siihen, että jokainen näistä minä itsestä niin tietenkin kärsii siitä. Mun mielestä Liisa on täällä puhunut erittäin hyvin näistä olennaisista asioista. Tuossa kun oli puhetta siitä, että talous ei kestä niin kuin tämmöistä valtiolähtöistä hyvinvointia, niin eihän siinä ole mitään perää tietenkään. Oliko näin sun ajatus, Urpo? No siis kyllä minusta jakopolitiikalle tulee jonkunlainen raja vastaan. Meillä on siis hyödytön, käyttämätön
rahaa, joka, no, jota on noin 6 miljardia sun kanssa samaa mieltä perintöjä, siitä asiasta, jotka menee ihan suotta seuraavalle sukupolville, joka voisi aivan hyvin syödä itse. Niin. No mä en tiedä, pitääkö niitä kenenkään syödä itse, vaan kysymys on siitä, että mikä on se yhteisvastuu. Niin. Ja tässä kun puhuttiin sitten tästä, että kunnille jää ennaltaehkäisy sosiaalisissa ongelmissa, niin eihän se voi jäädä kunnille, jos kunnilla ei ole sitä talousvastuuta myöskin ja mahdollisuutta luoda näille ihmisille tilaa. Ja mun mielestä työllisyys on niin kuin sellainen keskeinen asia. Työn järjestäminen kaikille ihmisille, nimenomaan niin kuin heille sopivan työn järjestäminen, on sellainen keskeinen osallisuuden muoto, joka nyt meidän yhteiskunnasta puuttuu. Meillä on nimenomaan sellainen järjestelmä, pahoinvointijärjestelmä, joka koko ajan syrjäyttää ihmisiä pois työvoimasta ja aiheuttaa sen, että tämä meidän bruttokansantuotekoneisto ei käytä näiden ihmisten työtä eikä osallisuutta hyväksi, eikä anna heille myöskään täysiä ihmisoikeuksia. Eli tämähän on se keskeinen ongelma, joka pitää ratkaista, ja se ei ratkea niin kuin tämmöisten valtiosta kokonaan erillisten tai valtiossa toimivien yhteisöjen kautta, vaikka ne on olennainen osa sitä hyvinvointia, niin täytyy olla se viimesijainen vastuu ja se talousrakenne, jossa pystytään kaikille järjestämään tilaa. Kiitos. Mennään sitten, otetaan sieltä kysymys sieltä takaa ja veisin tämän kysymyksen ihan yksilötasolla siitä, kun puhuttiin, että lapset olisi velvollisia elättämään vanhempiaan, jos heille jää jotain ylimääräistä, niin minua kiinnostaisi tietää, että kuinka paljon yhteiskunnassa on sellaisia henkilöitä, joille tämä toteutuisi. Jos mä ajattelen ihan omaa elämääni, niin mä oon saanut akateemisen koulutuksen ja ollut kohtuullisen hyvässä työpaikassa ja eläkekin on ihan siisti. Mutta ei siitä nykyyhteiskunnassa, jossa on aika kallista elää, niin ei siitä jää kyllä mitään ylimääräistä elättää niin kuin vielä elossa olevaa isäpuolta. Niin mä vähän kiinnostaisi tietää, että miten se onnistuu tai kuinka suurelta osin. Se on hyvä kysymys, johon on varmasti tietysti hyvin vaikea vastata niin kuin tarkoin luvuin. Kun tämä yksityisoikeudellinen elatusvastuu, jota meillä on, niin se perustuu siihen, että se on vasta toissijaista siihen nähden, että jokainen on ensisijaisesti velvollinen elättämään itsensä. Eli ensin syödään oma vatsa täyteen ja vasta sitten esimerkiksi avioerotilanteessa etävanhempi velvoitetaan suorittamaan elatusapua omalle lapselleen. Samalla tavalla tässä voisi sanoa, että käännetyssä elatusvastuussa tämä harkinta etenisi samalla tavalla, että jokainen tietysti niiden omien tarpeittensa tyydyttämiseen käyttää ensisijaisesti omat tulonsa, mutta jos jää sitä ylijäämää, niin sitä voidaan käyttää tämmöiseen elatusvastuuseen, joka kohdistuu edeltävään sukupolveen. Se, että kuinka lukumääräisesti, kuinka suurta joukkoa tämä voisi koskea, niin se ei koskisi varmaan kuin muutamia kymmeniä tuhansia, mutta sillä on ehkä symbolista merkitystä. Ja se on moraalinen viesti, että meillä on velvollisuus elättää se sukupolvi, joka kasvatti meidät aikuisiksi. Ja tämän viestin, voisi sanoa, että sen moraalisen ulottuvuuden takia se on minusta vähintään yhtä tärkeä kuin tämä juridinen velvollisuus. Niin, kiitos. Sitten siellä. Päivää. Mitä mieltä siitä, että kauppaa on käyty ennen vanhaan käydä nykyään tulevaisuudessa? Tulevatko kaupankäyntitavat muuttumaan ja miten muuttuu ja niin poispäin? Niin kauppaa käydään ja liikemerkki jäätään lompakoon, ei ole mitään ajattelua. Joo, vuonna 2100 varmaan käydään kauppaa. Se on välttämätön osa sitä niin kuin tavaroita. On vaihdettava, kaikki ei voi tuottaa kaikkia tavaroita. Se on olennainen osa kaikkia niin kuin talouksia siitä. Sen varassa talous pyörii. Kaupankäyntimuodot varmaan muuttuu verkkoon, sehän näyttää nyt olevan aina. No minkälaista hyvinvointipalveluista käydään kauppaa? Liisa.
Anteeksi. Minkälaista hyvinvointipalveluista maksaa? Minkälaista hyvinvointipalveluista käydään kauppaa? Me tarvitaan siis hyvinvointipalveluja, jossa on koulutettu, siis jos ajatellaan länsimäistä hyvinvointia ja terveyspalveluja, niin mikä menestystarina se on, niin siis mä sanoisin, että me tarvitaan laadukkaita terveyspalveluja tulevaisuudessa, me tarvitaan sosiaalipalveluja tulevaisuudessa, mutta mä en tiedä, niin kun mua jotenkin ajatus jo kulki tästä niin kuin hyvinvointipalvelujen tuottamisen kehityksestä myös siihen kysymykseen, että mitä ihminen tarvitsee voidakseen hyvin, että ollaanko me tulevaisuudessa jakamassa niukkuutta ja tarvitaanko me kaikkea sitä kuluttamista sen hyvinvointitarpeiden täyttämiseen ja muuttuuko ne hyvinvointistandardit, jotka meillä on tänä päivänä, niin jotenkin toisenlaisiksi. Että me, ja sitten tietenkin minua kiinnostaa teidän kanssa keskustella, että onko näillä jotain tekemistä toistensa kanssa, että ollaanko me myös tunnistamassa jotain sellaista, että meidän talous ei tällä hetkellä uusiudu niin kuin tällä mallilla. Ne keinot, mitä aikaisemmin on käytetty ja saadaan sitä kasvua aikaiseksi ja luodaan kulutustarpeita enemmän, niin me ollaan oltu aika pitkään jotenkin sellaisessa paikallaan jauhamisen tilanteessa. Mm-hmm. Onko tulevaisuudessa 2100-luvulla niin meidän hyvinvointistandardeja vähän muutetaan, että tarvitaanko me todellakin kaikki se yltäkylläisyys, mitä monilla hyväosaisilla ihmisillä tänä päivänä on. Ja ehkä tästä jotenkin sit voidaan johtaa myöskin sitä, että mitä ne hyvinvointipalvelut on. Mm-hmm. Että tarvitaanko me kaikki tämä, mitä nyt tarjotaan, vai onko jotain, mitä me halutaan, että on niitä perustarpeita, joihin me sitten vastataan, ja jotain voidaan riisuakin ja karsia. Haluaisitko Torsti tähän? No joo, tämä niin, vaikeita kysymyksiä, mutta ajattelisin näin, että jotenkin, jos katsoo nyt, miten niin kuin nuoret, että mun mielestä on niin kuin kiinnostavaa nyt tavallaan, on se ryhmä meidän yhteiskunnassa, jotka nyt ovat siinä tavallaan tuossa 20-30 välissä, jotka on niin kuin suunnittelemassa perheen perustamista ja näin, että miten he ajattelee näistä asioista. Jotenkin mulla on sellainen olo, että tällainen tietyllä tavalla niin kuin tähän suuntaan tämmöinen kohtuuden, ehkä voisi sanoa, kohtuuden ajatus on niin kuin voimistumassa kuitenkin. Ja siihen liittyy tällainen yhteisöllisyys vielä. Ja se oikeastaan vie mut takaisin niihin arvoyhteisöihin, joihin mä niin kuin laittaisin jonkinlaista toivoa, että voi muodostua. Ihminenhän on sosiaalinen olento, ja mä en niin kuin usko tämmöiseen yksilöllistymiseen niin kuin siinä mielessä, että meiltä katoaisi niin kuin kyky ja halu toimia yhteistyössä ja ratkaista yhdessä ongelmia. Mm-hmm. Että mä jopa voisin ajatella, että se voi edetä rinnakkain tämän yksilöllistymisen kanssa. Just nämä nyt tämänhetkiset nuoret, mun mielestä sieltä kuuluu niin kuin viitteitä siihen, että he voisivat hyväksyä tämmöisen kohtuullisen elämäntavan ja vähän niin kuin downshiftata tätä niin kuin kuluttamisen. Mutta se on tietysti, sitä ei voi tietää. Ja joku voi ajatella, että se on utopia, että ihmistä ei. Että se just viittaan siihen näihin tarpeisiin, kun meillä on tämä koneisto, joka koko ajan niin kuin tuottaa lisää sitä tarpeita. Niin se on semmoinen oravan pyörä, että pystytäänkö me sitä ikään kuin hillitsemään. Kun Liisa aloitti Aristoteleella, niin mä voin tähän väliin vinkata, että Aristoteleen Nikomakkoksen etiikka, joka on varmaan viisainta tekstiä, mitä maailmassa on kirjoitettu, mutta hyvin yksinkertaista. Se miettii juuri, että mikä on oikein ja kohtuullista ja mikä on oikeudenmukaista. Niin se sisältää juuri sellaisen jonkunlaisen luopumisen ajattelun ylimääräisestä. Oikeudenmukaisuus on niin kuin keskelle asettumista. Se on suunnilleen niin kuin asioiden keskelle asettumista. Et varmaan vuonna 2100 on tarjolla kaikenlaisia härpäkkeitä ja niitä voidaan ostaa ja niitä voidaan myydä ja voi olla siis tämmöinen talouskin, jossa siis joku elää sillä, että se myy tuotetta, jota ei oikeastaan tarvita, mutta, ja joku ostaa sellaista tuotetta, jota ei tarvita. Mutta toivottavasti ei kovin suuressa määrin, koska ei sellainen talous voi olla kovin terve, eikä se voi olla kovin solidaarinen semmoinen järjestelmä. Kiitos. Sitten siihen keskelle. Yksi pääkysymys, mutta sitten muutama ehkä vähän tämmöinen kommentoiva kysymys. Se pääkysymys liittyy siihen, että nyt ollaan
päätetty aika poliittinen vuosisata ja verinen vuosisata, jonka seurauksena on sitten ruvettu katsomaan tätä vähän globaalimmassa perspektiivissä. Ja jos sellainen globaali hyvinvointi ja sen kehittäminen on tavoitteena, niin määrittääkö se jollakin tapaa uudelleen ne keinot, jossa sitten tämmöisessä kansallisessa hyvinvoinnissa voidaan pysyä siinä kehityksessä mukana. Ja se, mikä minua pikkusen pelottaa, kun mä katson, miten me ollaan selkäytimestä reagoitu tähän makromuutokseen, on se, että ruvetaan riitelemään keskenämme, kun kuitenkin aikamoista osaamista tarvitaan, että siinä selvitään, jos sitä ruvetaan kauheasti sitten niin kuin kritisoimaan ja asettaa raameja, niin siitä alkaa semmoinen keskustelu, jolloin sitten tämmöinen sosiaalinen syrjäytyminen sitten globaalistuu, ja sehän on tämän globalisaation totaalinen epäonnistuminen. Ja sen takia vähän en malta, ainakin mua vähän sävähdyttää ja pysähdyttää, ehkä olen myös eläkeläinen iästäni johtuen, se, että tulee niin lakoninen kommentti perinnöistä, koska itse Urpo mainitsit, että tarvitaan omistamista, säästämistä, myös sillä luodaan investointia ja rakennetaan tulevaisuutta sen kulutuksen rinnalla, ja siihen vaaditaan myös valistuneisuutta. Ja mä en ole ihan varma, että onko sitten semmoinen demokraattisen koneiston kautta tapahtuva uudelleenjako äärimmilleen vietynä se tehokkain tapa sitä tehdä. Kyllä siinä voi olla lisäarvoa yhteiskunnalle, jos sitä tehdään pitkäjänteisesti vähän vastuullisemminkin sen takia, sen sijaan, että itse kulutettaisiin kaikki loppuun. Että onko tämä, kun heitit, että kuinka monta miljardia menee hukkaan perintöjen kautta, onko se todella tutkittua tietoa? Mä olisin hyvin niin kuin ymmärrän sen ajatuksen, mutta toimisin sen suhteen kyllä hyvin vastuullisesti. Ja vähän samaan luokkaan kuuluu osuustoiminnan niin kuin utopististaminen tai idealisointi, koska tänä päivänä yritystoiminnassakin on monenlaisia tapoja toteuttaa omistuksen erilaisten motiivien kautta, ja sellaista moniarvoisuutta pitäisi. Se on todella ihan aitoa omistusta, jossa primäärifokuksessa on palvelujen laatu ja hintalaatuisuhde, ja sitten on omistamista, jossa on fokuksessa voiton maksimointi, ja kun ne hyvin kilpailee keskenään, ne tuottaa niin kuin toinen toisilleen hyvään, koska molemmilla on vahvat ja heikot puolensa. Ja osuustoiminnan rooli on aivan aliarvostettu, koska se ei näy julkisuudessa samalla lailla kuin esimerkiksi pörssiyhtiöt näkyvät, että maailmassa yli miljardi ihmistä on osuustoiminnan piirissä. Se on paljon suurempi toiminta globaalisti kuin mitä esimerkiksi pääomavetoinen toiminta on, ja aika vähän se saa huomiota ja myöskään lainsäädäntötyössä mielenkiintoa. Kiitos, siinä oli hyviä kysymyksiä, mutta mä haluaisin ennen kaikkea nyt tarttua siihen, mitä sanoit niin kuin pääkysymykseksi, eli tämä globaali näkökulma. Jos me ajatellaan tietysti maailmanlaajuisesti, niin maailmanlaajuisesti on paljon paikkoja, joissa on ihan äärimmäistä köyhyyttä ja sosiaalista epäoikeudenmukaisuutta ihan jopa vainoon asti, ja monenlaisia epidemioita, terveysongelmia ja niin edelleen. Ja tietenkin silloin se iso kysymys on, että mikä sitten on Suomen ja suomalaisten vastuu hyvinvoinnista silloin, kun se tuotetaan meidän kansallisten rajojen ulkopuolella, ja pitääkö meidän jatkaa niin kuin nykyään siitä, sillä tavalla, että niin kuin huolehditaan siitä, että meillä omat asiat on kunnossa, ja sitten kehitysavun turvin sitten autetaan niitä kaikista heikoimmassa asemassa olevia, vai onko näin, että meillä ei pienenä maana ole varaa, eikä me kuitenkaan pystytä ison kuvaan vaikuttamaan, vai ollaanko me menossa semmoiseen maailmaan, jossa kaikki niin kuin maat ja toimijat on yhä enemmän keskinäisriippuvaisia, ja eli se, mitä me tehdään niin kuin omien rajojen ulkopuolella, vaikuttaa sit yhä enemmän myöskin meidän omaan hyvinvointiin meidän maassa. Että se, että miten me tuetaan tätä globaalia kehitystä, niin voi tuoda meille taas niin kuin hyvinvointihyötyjä. Et minkälaiseen maailmaan me ollaan menossa, minkälaista vastuuta meidän pitäisi ottaa tästä globaalista hyvinvointikentästä. Et ollaan isojen kysymysten äärellä. Nostradamuskaan ei osaisi tuohon niin kuin varmaa oikeaa vastausta sanoa, mutta se on vakava ja iso kysymys. Jos sanotaan, että me puhuttiin keskustelun alussa siitä eriarvoistumisesta, jota voi tapahtua suomalaisessa yhteiskunnassa, niin tietysti on globaalisti se mittakaava on ihan jotain muuta. Ja meillä on valtavia ongelmia joidenkin ihan mannertenkin kanssa, jotka niin kuin tuntuu siltä, että
niin ne eivät pääse sellaiseen hyvinvoinnin kasvuun, joka, kasvu-uralle, joka antaisi mahdollisuuden, että se talous toimisi. Tämä on vaikea kysymys. Varmasti tarvitaan kehitysapua, mutta paljon suuremmassa, suurempaa roolia niin kuin kehitysmaiden ihmisten taloudelle merkitsee se yksityiset rahansiirrot, joita nämä ihmiset, vierastyöläiset ja maahanmuuttajat, moni lähettävät itse sinne kotimaahansa. Mutta se ongelma on, että nyt meillä on esimerkiksi keskusrikospoliisi tutkinut tätä terrorismiepäilynä, kun suomalainen somali lähettää muutaman sata euroa kotimaahan auttaakseen omaa kotitalouttaan. Tämä kansainvälinen rahaliikenne synnyttää tämmöisiä ongelmia. Jos mä saan nopeasti vastata näihin kahteen kysymykseen, jotka liittyy. Toinen on tämä, että mikä on perintöoikeuden merkitys. Perintöoikeus varmasti, sitä me tarvitaan aina. Se lakkautettiin ainoastaan yhden kerran 1918 Venäjällä, ja se palautettiin vähinään niin takaisin, koska todettiin, että ilman sitä ei tulla toimeen. Kysymys on vain siitä, että kannattaako kaikkea jättää perinnöksi, siis kannattaako rahaa pitää sukassa niin kuin sillä tavalla, että sitä ei käytä aktiivisesti omaksi hyödykseen, koska jos se kiertää kansantaloudessa, niin se on huomattavasti paljon tehokkaampaa kuin se, että jos se seisoo nollakorolla jossakin tilillä. Ja mitä tulee taas osuuskuntiin, niin meillä on ihan uusi osuuskuntalaki, joka on nyt juuri tullut voimaan. Lainsäätäjä pitää siitä hyvää huolta, ja itse asiassa osuuskunnan rakenne on lähestymässä osakeyhtiötä näin kansallisesti, ja mä en tarkoittanut tällä ollenkaan sitä, että se osuuskunta sinällään olisi merkityksetön instituutti. No niin, kiitos. Palataan sitten vielä sinne globaaliin tähän isoon kysymykseen. Liisa. Eilen olin taas niin kuin eurooppalaisen köyhyyden ytimessä, kun me oltiin käymässä meidän liikkuvan väestön päiväkeskuksessa. Me järjestän tällaisia luokkaretkiä Laitakaupungille. Ja siellä oli bulgarialaisia ja romanialaisia yhtä aikaa kertomassa niin kuin omasta tilanteestaan. Niiden tunnelmat oli aivan toisenlaiset kuin keväällä, jolloin ansantakauti on alussa ja niin kuin lämpöistä nukkua ulkona. Siellä oli todella väsyneitä ihmisiä, joita poliisit jahtaa yötä myöten, ettei ne vaan missään saa liian pitkään nukkua eikä leiriytyä. Ja silloin niin kuin näiden ihmisten keskellä, kun pääsee niin kuin keskustelemaan ja he kertovat niistä omista elämäntilanteistaan ja lapsistaan ja lastenlapsistaan, jotka he jättää sinne niin kuin lähtömaihinsa, niin tulee se, että me ei todellakaan voida täällä ummistaa silmiämme siltä eurooppalaiselta köyhyydeltä ja tämän liikkuvan väestön ongelmilta, mitä niin kuin mikä tulee iholle, jos sen haluaa täällä Helsingissäkin nähdä ja niin kuin kuulla näitä ihmisiä. Että kyllä mä näen, että melkein millä tahansa mittarilla mitattuna niin me eletään maailman parhaassa maassa. Ja mä näen, että meillä on varaa pitää huolta heikoimmista kotimaassa, mutta myös meidän hyvinvointiyhteiskunnan niin kuin arvoja mitataan sillä, kuinka paljon me kannetaan globaalia vastuuta. Että me ei voida niin kuin ummistaa silmiämme ja käpertyä tässä niin kuin julkisen talouden kriisissä ja sote-ratkaisun sumussa siihen, että me vaan niin kuin nykeretään omien ongelmiemme keskuudessa. Että mä näen, että tämä on kiitos Asma, että nostit tämän globaalin näkökulman esille, ebolat, länsimaisen yhteiskunnan tarpeet tai että ratkaistaanko sitä vai ei. Niin nämä on niitä kysymyksiä, mitä meidän pitää pohtia koko ajan. Hyvä. Kiitos. Torsti, mites globaalista? No ihan lyhyesti siis, että joskus olen itsekin käyttänyt tällaista termiä kuin glokalisaatio, joka siis viittaa siihen, että globaalit ja paikalliset prosessit niin kuin kietoutuu erottamattomasti toisiinsa ja me ei voida niin kuin tavallaan enää nykypäivänä edes erottaa niitä toisistaan. Me eletään siis täysin globalisoituneessa maailmassa, jossa kaikki niin kuin virtaa me joudutaan joka kysymyksessä oikeastaan miettimään sitä asemaamme paikallisen ja globaalin niin kuin rajapinnassa, että se on niin kuin itsestäänselvä. Siihen liittyy hyvin hyvin monia asioita, mutta kyllä mulle tämä globalisaatio kuitenkin sitten tarkoittaa niin kuin isoja mahdollisuuksia Suomelle. Että se on että ilman muuta suomalainen kulttuuri monikulttuuristuu. Se on niin kuin väistämätön ja tosiaan 2100 Suomi näyttää siinä mielessä varmaan hyvin erilaiselta, mutta sitten
suomalainen elinkeinoelämä ja talous, niin se on myöskin niin kuin toisella tavalla globaalia. Ja nyt tällä hetkellä just esimerkiksi tämä verkkokauppa ja markkinoiden meno verkkoon on niin, kuin niin iso muutos, että se heiluttaa meidän isojakin yrityksiä tällä hetkellä. Mutta siitä huolimatta uutta paperitehdasta suunnitellaan Äänekoskelle. Eli siinä on globalisaatiossakin on... Tai niin, no ei se, niin anteeksi, se sellu tai bio, mikä se nyt sen nimi onkaan, niin kuin bio. No niin, mulla on täällä pari puheenvuoropyyntöä ja sen verran kello käy, että hirveästi uusia en enää ehdi ottamaan, mutta tässä oli edessä ensin seuraava. Kun on semmoisia perheitä, missä lapsia todella huonosti kaltoin kohdellaan, ja sitten ne selviää jotenkin kuitenkin, on hyvälle oksalle, niin onko oikein, että heitä velvoitetaan elättämään vanhempansa, jotka on todella olleet niin kuin... Tämä on tietysti sellainen kysymys, jossa sitten joudutaan tekemään tämmöinen niin kuin arvoratkaisu ja punnitsemaan sitä, että onko meillä niin kuin tilanteita, joissa olisi kohtuutonta velvoittaa lapset tällaisista syistä niin kuin olemaan elättämättä vanhempia. Niin, jos vanhemmat on ollut lainausmerkeissä ilkeitä ja ikäviä ja piiskanneet ja käyttäytyneet sopimattomasti lapsia kohtaan, niin voiko lapsilla sellaisessa tilanteessa ikään kuin olla vastavuoroisia velvollisuuksia? Tällaisia tapauksia ei varmaan kovin paljon ole tai tule, mutta kyllä esimerkiksi Saksan niin kuin oikeuskäytännöstä tunnetaan tämmöisiä tapauksia, että on avioero perheessä, jäänyt etäiset välit toiseen vanhemmista, ja sitten kun tämä etävanhempi vanhenee, niin tämä lapsi, joka ei ole juuri pitänyt kontakteja omaa vanhempaansa, on kuitenkin velvoitettu maksamaan elatusapua äidilleen tai isälleen. Kiitos. Sitten siinä oli pari riviä taaksepäin. Olkaa hyvä. Minulla olisi tähän tulevaisuuden näkymiin semmoinen kanta, että aika niukaksi tämä meidän resurssit menee, kun nuorisot ei kykene enää menemään töihin, kun ne on niin syrjäytyneitä. Aletaan jo puhua siitä, että nuorison turvaverkot ovat kadonneet ja niitä yhä enemmän syrjäytyy markkinoilta, ja sitten yhä vähemmän jää näitä, jotka tienaa, niin sitten kun ei tule sieltä uutta polvea, niin mihin meidän talous sitten menee? Ja tässä on Liisa ottanut esiin, että se yhteisöllisyys olisi niin tärkeää, että se ensiksi pitäisi saada ne nuoret niin semmoinen tunnekontakti niin, että ne kokee, että niistä välitetään, että meidän aikuisten pitäisi tähän kiinnittää huomiota. Ja sitten niin näitä työpaikkoja, ne olisi tärkeitä nuorisolle, että nykyään niin, no ammattiyhdistysliikekin on ihan kauhea minun mielestä, kun ne vaatii, että pitää olla ihan täyspalkka jo ihan vaikka ei ole paljon mitään tehnyt, että pitäisi antaa sellaisia pieniä mahdollisuuksia pikkuhiljaa rakentaa elämää, että ei ihan heti vaatia niitä suuria, joita ne ei pysty ja yhteiskunta ei pysty, mutta tälleen nuoriso vähitellen kasvaa siihen, kun se semmoisten pienempien tehtävien kautta kasvaa. Niin, meidän työelämä on vähän semmoinen mustavalkoinen on-off tyyppinen niin kuin tilanne. Liisa, ole hyvä. Yksi tärkeä näkökulma, mikä ei ole ehkä kans tässä vielä ehtinyt tulla esille, on just vaan, että meidän peruskoulu, joka on ollut myöskin globaali menestystarina, niin mä näen, että myös me lapsia ja nuoria autetaan siitä, että me ylläpidetään sitä niin hyvänä kuin se on ollut, mutta meillä on siellä myös paljon tehtävää siinä, että melkein jokaisen syrjäytyvän nuoren kokemus on se, että siellä koulussa tapahtuu jo jotain sellaista, mikä sai aikaiseksi sitä syrjäytymiskehitystä. Siinä on monia ongelmia, mutta kaikki ammattilaiset, jotka työskentelee tänä päivänä syrjäytyneiden nuorten kanssa, sanoo, että se tuki oltaisiin voitu viedä jo peruskouluun varhaisempaan vaiheeseen, jossa näitä ongelmia oltaisiin voitu ehkäistä. Niin mä näen, että meidän 2100-luvun Suomessa mä toivoisin, että meidän peruskoulu on kehittynyt sellaiseksi, että se on edelleen ykkösenä PISA-tuloksissa. Kyllä. Kiitos. Ja otetaan viimeinen kysymys sitten sinne ihan taakse. Joo, kiitos. Arno Keskinen, ja kiitoksia kovasti kaikille hienoista arvokkaista näkemyksistä. On ollut todella mielenkiintoista kuunnella. Ja
Minulla olisi tämmöinen, kun puhutaan vuodesta 2100 ja silloin, niin kuin Eeva tuossa alkupuheenvuorossa totesikin jo, niin me ei olla todennäköisesti täällä, että me nukutaan varsin syvää unta sitten jo silloin. Eli puhutaan sukupolvien ylimenevästä asiasta nyt. Ja sen takia mä oikeastaan niin kuin haluaisin tämmöisen tuoda esille, että niin kuin sodan jälkeen suomalaisessa yhteiskunnassa oli niin kuin vahva näkemys siitä, että kannattaa panostaa koulutukseen, että sillä tuodaan hyvinvointia Suomelle. Ja tämä ilmeisesti toimikin varsin hyvin niin kuin ihan yksilötasolla ja yhteiskunnan tasolla, kun oli tarve niin kuin siihen taloudelliseen hyvinvointiin. Ja tämä oli myöskin sitten niin kuin vanhemmilla viesti lapsille, että opiskelkaa. Nyt mä haluaisin kysyä panelisteilta, että mikä olisi teidän neuvo ja viesti tämän päivän vanhemmille? No niin, otetaan semmoinen kierros kaikilta panelisteilta. Miten neuvotte tämän päivän vanhempia? Toi on varmasti totta, että sosiaalisen nousun niin kuin, historiallinen paikka ikään kuin alemmasta yhteiskuntaluokasta koulutettua väestöä, niin se ajoittuu juuri tuonne 50-60-luvulle. Silloin tapahtui niin kuin korkeakoulutuksen ja paikkojen lisääntyminen. Se tuotti taloudellista hyvinvointia, koska työllistyminen oli kasvavassa taloudellisessa mahdollista. Mutta mä luulen, että on liian ikään kuin ruusuinen kuva ajatella sitä, että jokaisen pitäisi suorittaa ehdottomasti siis niin kuin korkeakoulututkinto, jokaisen pitäisi olla maisteri, jokaisen pitäisi kirjoittaa, suvussa pitää aina yksi tohtori olla. Suvussa voi olla hirveän hyviä hitsareita ja muitakin ihmisiä. Minusta nykyään varmaankin ihmisen kannattaisi kouluttautua sellaiseen tehtävään, joka antaa hänelle sen tunteen, että hän voi elää arvokasta elämää. Ei niin kuin ylikorostaa näitä kognitiivisia niin kuin puolia korostavia koulutuksia. Entäs Torsti? No mä uskon siihen, että 2100-luvulla keskeinen niin kuin taito on oppia uutta, siis oppimisen taito, ja se pitäisi niin kuin kansalaisvalmiutena kaikille suoda. Ja mä oon vähän samaa mieltä tosiaan, että se ihmisen, että en tiedä pystyykö vanhempia nyt neuvoa, mutta mä näkisin niin, että ne tämän päivän kasvavien nuorten ja lasten niin kuin tulevaisuus, he opiskelee monta kertaa uusiin ammatteihin, uusiin tehtäviin ja voivat niin kuin hakea sen mielekkyyden just sillä tavalla. Ja se voi olla muodollisesti korkeampaa, mutta myöskin siis muodollisesti alempaan koulutustasoon, ihan mihin vaan. Ja silloin tulee se tavallaan se kyky opiskella ja innostua uusista asioista on hirveän tärkeä. Ja silloin he pysyvät niin kuin yhteiskunnassa ja sen muutoksessa niin kuin kiinni. Et jotenkin näin mä sen ajattelen, mutta kyllähän sekin koulutusta tietyllä tavalla vaatii ja sillä koulutuksella ei varmaan niin kuin ole vaihtoehtoja tulevaisuudenkaan yhteiskunnissa. Mitäs Liisa, minkälaisia neuvoja vanhempien pitäisi antaa? Mä luulen, että meidän täytyisi varmaan opetella uudestaan niin kuin tämän sosiaalisen hyvinvoinnin opettaminen, siis toisten ihmisten kunnioittaminen, arvostaminen, yhteisöissä toimiminen, empatiataidot, välittämisen taidot, lähimmäistaidot. Me puhutaan tänä päivänä kansalaistaidoista tuo Diakonissalaitoksella, että miten olla ihmisenä ihmiselle. Että tuntuu, että meillä välillä niin kuin katoaa se kaiken kiireen, stressin ja kuormituksen keskellä, kun me keskitytään joihinkin muihin asioihin. Musta tuntuu, että siitä jo keskustellaankin kouluissa, että kiinnittääkö me niin paljon huomiota sellaisten rationaalisten kognitiivisten oppisisältöjen ulkoa oppimisen harjoittamiseen kuin siihen, että me pystyttäisiin niin kuin varmistamaan, että me kouluissa opetetaan lapsia ja kasvatetaan tähän niin kuin sosiaaliseen. Ja sitten nämä kaikki oppimissisällöt, tietosisällöt ja muuta tulee kyllä sen päälle. Mutta että meidän ehkä se fokus tai kärki voi olla, että on mennyt jotenkin tässä niin kuin tehokkuusyhteiskunnassa ja näiden talous- ja tuotantorakenteiden ehdoilla johonkin sellaiseen suuntaan, jossa meidän täytyy fokusta siirtää ehkä tällaisen niin kuin sosiaalisen hyvinvoinnin ja sen merkityksellisen arjen sisältöjen suuntaan. Hyvä, kiitos. Nyt on sitten loppupuheenvuorojen aika ja
tuossa Torsti äsken korosti tätä oppimisen taitoa, ja nyt sitten testataan teidän kolmen oppimisen taitoa tuossa alussa jo varoitin, että tulen kysymään teiltä lopuksi, että mitä olette tämän päivän aikana tässä keskustelussa oppineet ja oivaltaneet, tai mitä ajatuksia teillä on, kiinnostavia ajatuksia, mitkä on jäänyt pohdituttamaan, niin käydäänpäs tämmöinen loppukierros vielä. Mä olin tässä saavana osapuolena, mä kuuntelin Torstia. Mä olen sitä mieltä, että tulevaisuudessa juuri tämä julkinen sektori, kysymys siitä, että miten valtio ja kunnan välinen tehtäväjako rakennetaan ja vastuut jaetaan, se on yksi suuri yhteiskunnallinen kysymys. Ja Liisalta mä opin, että tätä yhteisöllisyyttä, sitä meidän täytyy aina pitää niin kuin hyvinkin keskeisessä asemassa, vaikka se ei olekaan ehkä oikeudellisesti niin helposti ohjattavissa oleva asia. Se on tämmöinen ikään kuin ihmisenä elämisen ongelma, ulottuvuus, jota on paljon vaikeampi hallita ja handlata kuin esimerkiksi lainsäädäntöä. Lainsäädäntöä, sitä voidaan tehdä aina parlamentin päätöksillä, mutta ihmisiä ei voi velvoittaa käyttäytymään yhteisöllisesti muuta kuin rakentamalla sellainen yhteiskunta, jossa se on mahdollista. Kiitos. Entäs Torsti? No, selvisimme vaikeasta teemasta jollain tavalla. Tässähän oppii just sen, että se on hirveän opettavaista kuulla erilaisia näkökulmia tämmöiseen vaikeaan teemaan. Ja oikeastaan se, mikä mun teki tässä ehkä isomman vaikutuksen, onko se sitten oppimista, on se, että miten rohkeasti Liisa puolustaa tämmöisiä niin kuin aika humaaneja niin kuin lähtökohtia. Niin kuin tässä viimeksi just, että helposti kun, ja täällä kritisoitiin just tämmöistä järjestelmää, että sinulta mä opin tämän, että se on, en tiedä sitten, että oltiinko me niin järjestelmäkeskeisiä kuin esitit, mutta se, että helposti kun tämmöinen keskustelu lähtee liikkeelle, niin sitä aletaan purkaa tämmöisiä aika järkiperusteisia ja niin kuin tällä tavalla talouden ja järjestelmien näkökulmasta, mutta Liisa toi siihen hyvin tämän tämmöisen niin kuin yhteisöllisen ja mä sanoisin niin kuin humanistisen näkökulman, joka voi olla yhtä kova ja hyvä argumentti tähän keskusteluun. No niin. Kiitos. Mitäs Liisa, mitä sulle on jäänyt mieleen tästä keskustelusta? Kiitos. Aina kun ihmiset tulee yhteen ja jakaa ajatuksia, niin musta tuntuu, että tämä aina saa uusia oivalluksia. Kiitos myös näistä sanoista. Koska mä uskon, että asioita uudella luovalla tavalla yhdistelemällä, niin nämä humaanit arvot kääntyy myös euroiksi. Eli yksi näkökulma, mitä mä ajattelin, että tästä ehkä jäi pois, tai sellainen niin kuin toi otsikko helposti viittasi siihen, että me mietitään vähän myöskin näitä tuotantomalleja. Ja musta täällä oli yksi kysymys, joka myös viittasi siihen, että voidaan tuottaa näitä humaaneja sisältöjä ja muuta. Mutta mä jäin kauheasti nyt miettimään sitä, että kyllä me tarvitaan myös niitä uusia oivaltavia liiketoimintamalleja, koska me tarvitaan jotain, jolla kuitenkin tuottaa sitä hyvinvointia. Eli sitten, että miten mahdollistaa yritysten toimintaedellytykset ja miten siellä erilaisilla uusilla liiketoimintamalleilla, jotka ei myöskään jää vaan niin kuin sellaisen yksityisen hyvinvoinnin kartuttamisen näkökulmaan, niin voidaan olla jakamassa ja rakentamassa niin kuin yhteisöllistä hyvinvointia. Niin se on minusta kiinnostava sellainen, mitä me voidaan jatkaa yhdessä oppimista sen äärellä. No niin, kiitos. Ja nyt on aika kiittää kaikkia hyvästä keskustelusta, oivalluksista, uusista ajatuksista. Kiitos kaikille keskustelijoille sekä täällä edessä, täällä tiedekulmassa, että sitten kaikille siellä ruudun takana.